Ja tervetuloa taas seuraamme kaikki katsojat ja kuulijat siellä internetin ihmeellisessä maailmassa. Tämä on paljon puhetta tyhjästä podcast, eli tuo puheohjelmien musta aukko. Ja tänään meillä on meidän kauden eka vieras täällä, Lenni Laukkanen. Tervetuloa meidän podcastiin. Kiitos, kiitos. Tervetuloa munkin puolesta. Kiitos. Ja me ollaan tosiaan Antti. Ja Jouko. Kuten aina. Ja kuule, sä kun sanoit, että tykkäät näistä yllätyksistä, eikö se niin mennyt? Mä vihaan yllätyksiä. Olet oikealla tiellä. Silti oikein mukavasti halusit, että mietitään yllätykseksi tämä eka kysymys. Me on aloitettu ihmisten kanssa juttelemaan, koska meitä kiinnostaa, mitä ihmiset näkee maailman. Mimmonen sun maailman katsomus on, miten sä itse sitä kuvailisit? Miten sä katsot maailmaa? No niin, tämä alkaa todella hyvin. Mä toivon, että podcast ei liity mitenkään semmoiseen puheeseen, koska sä sait mut äänettömäksi. En osaa vastata kysymykseen. Seuraava, kiitos. Paljon äänettömiä. Oikeasti mä en todellakaan osaa vastata tuohon kysymykseen. Miettinyt tuota. Okay. Mä näen maailman hyvin. Joku voisi sanoa, että mä oon naivi. Näen maailman jollain tapaa lapsen silmin. Ehkä tarinoiden kautta. Ja ihmiset mä näen ehkä liian positiivisessa valossa liian hyvinä. En tiedä, onko henkinen, onko materiaalinen ihminen, kuinka paljon umpi ateistinen perhe kasvatti mut. On mahdollista, että tulin uskoon jossain kohtaa. En todellakaan tiedä, mikä nykytilanne on. Ja yritän välttää koko kysymyksen käsittelyä omassa päässäni, koska se on loputon suo. No, siis nämä meidän keskustelutkin on kyllä yksi loputon suo, ja näissä käydään vaan, mennään ympyrää. Ja siis ihan samalla tavalla itselläkin on ollut siis just se, että niin kun jotain juttu lähtee ajattelemaan, niin sit se tavallaan, joskus se tuntuu kenties, että se jatkuisi loputtomiin, mutta sitten se on jossain vaiheessa huomaa, että hei, nyt mä oon palannutkin just tavallaan siihen alkupisteeseen, ja sitten on niin kuin, ei tästä nyt tullut tai päätynyt yhtään mihinkään. Tuo on ihan mielenkiintoinen, kun miettii esimerkiksi mun uraa työelämässä, niin se oli ihan täysin sattumanvarasta. Ja pelkkiä sattumia siellä täällä, mutta ihminen itsehän rakentaa niistä itselleen semmoisen lineaarisen narratiivin, joka menee tiettyyn suuntaan ihan selkeästi, että se ei ole sattumia. Toisaalta mä oon haastatellut kymmeniä myyjiä viimeisen parin vuoden aikana sekä rekrytoides heitä, että ihan vaan kun mä oon jossain jonkun myyjän kohdannut, mä oon kysynyt, että miksi susta tuli myyjä. Jotkut sanoo ihan suoraan, että sattumalta, sitten toiset taas vastaa jotain muuta, kun mä esitän lisäkysymyksen, niin sieltä tulee, että sattumalta. Mutta kun tämä maailma koostuu pelkistä sattumista, joita on loputon määrä, niin onhan se totta, että jos on tapahtunut vain sattumalta, niin ne on sattumia, mutta voiko ne olla sattumia? Toisaalta jos just ne sattumat ei olisi tapahtunut, niin me mietittäisi tätä kysymystä, että miksi nuo sattumat tapahtuu. Me on itse asiassa puhuttu jo niinku tämän kauden alkujakso oli jo suoraan vapaasta tahdosta ja determinismistä, että onko sattumaa olemassa, koska Jouko on aika pitkälti, sähän olet vähän niin kuin sitä mieltä, että tämä on deterministinen systeemi. Tai siis se on joko täysin deterministinen tai deterministinen plus satunnaisuus, mikä tarkoittaa toisaalta sitä, että tai niin kuin, no, mun on vaikea nähdä, että kumpaankaan saisi niin kuin ympättyä vapaan tahdon. Ja sitten no, sattumat sitten, niin kuin, jos ajatellaan, että universumi on täysin deterministinen, niin tavallaan ne, miten me mielletään sattumiin, niin ne on vaan semmoisia tapahtuvan ketjuja, mitä me ei nähdä tavallaan, koska ne on no, miljardeja vuosia vanhoja niin kuin, tapahtuvan ketjuja, kun sitten vaan ne on tullut tähän näin, niin sit se on vaan mahdoton nähdä se tapahtuvan ketju. Ja sitten ylipäätään siis, jos miettii, mä tartun nyt tuohon tavallaan ihmisen valinnan vapauteen, että ihminen itse tekisi jotain päätöksiä, niin eihän me tehdä. Siis ne päätökset syntyy meidän aivoissa jo ennen kuin me itse tiedostetaan niitä. Niin onko ne nyt ihan oikeasti jollain tapaa ihan rationaalisia tiedostettuja päätöksiä? Niin kuin ihan arkisin, kun kävelee tuo kadu, kun menee kauppa, niin mitä sä ostat sieltä? Niin kuinka tietoinen valinta se on? Mä ostin tänään banaani sieltä, koska mä en kerta kaikkiaan jaksanut miettiä mitään muuta, ja mä näin banaania ja mä otin sen, mutta
olihan se tavallaan mun oma vapaa valinta. Joo. Mutta oliko? Se oli vaan väsymystä, että olisi pitänyt miettiä joku muu vaihtoehto. Niin, tai sitten jos ajattelee vaikka siltä kantilta, että okei, just se, että sulla oli tavallaan tietty määrä niin kuin mentaalienergiaa käytettävissä siihen valintaan, että minkä sä otat. Ja sitten kun se sun kapasiteetti sillä hetkellä tavallaan ei nyt varsinaisesti tullut vastaan, mutta kuitenkin niin kuin selleen, että susta tuntui siltä, että okei, nyt mä en halua tätä miettiä. Kyllä. Ja no niin, banaani. Niin kuin makisiin manki take. Kyllä. Ja minkä takia just banaani, niin se oli ensimmäinen, minkä mä näin, kun mä kauppaan astuin. Enhän mä heti kävellyt sen banaanin luokse. Kyllä mä kävin läpi siinä ensin muita niin kuin hyllyjä ja mietin, mutta se ensimmäinen, minkä mä olin nähnyt, kun mä kauppaan tulin, niin sen mä otin ja tyytyväisenä lähdin pois. Tuosta tulee mieleen se, että kaupoissa on kaikissa niin kuin karkki siinä kassojen, siinä on niin kuin niitä pikkupatukoita ja tällaisia, ja sitten karkkihyllyt on myös aika lähellä kassoja, ja se nyt on aika syystä. Että kyllä. Se on se heräteostos kuitenkin, niin kuin, mikä herättää aika nopeasti semmoista, niin kuin, kun me tiedetään, miten sokeri addiktoi vai muuta. Mm. Se on kyllä aika selkeä, että kyllähän se on suunniteltu. Esimerkiksi mitä mä just mietin tätä samaa, että mä usein defaulttaan, jos mä tarvitsen jonkun snackin, niin se on niin kuin smoothie ja proteiinipatukka. Ja tälläkin kertaa ne on ne kaksi juttua, mitkä sieltä lähti mukaan. Että se on jotenkin jännää silleen, että no oliko siinä vapautta tahtoa, olisin voinut vaikuttaa tai muuta, mutta sitten kun oli silleen, no vielä Jouko laittoi viestiä siinä, että no niin me tuli just perille ja me ollaan tuossa naapurissa kaupassa, no nyt on kiire vielä, niin se että niin jotenkin tuo lisää sitä semmoista, nyt vaan tähän menemään. Mutta mietin, sä sanoit, että sä oot myyjiä haastatellut ja itsekin siis teet myyntityötä, näinhän se meni. Ja sanoit, että sattumalta sinne kaikki sanoi, että ne on lopulta päätyneet. Niin miten sä itse sitten päädyit, mikä oli se sattuma, mikä päädytti sut sitten myyntityöhön? Kerro se narratiivi, minkä sä oot siitä rakentanut. Koska olen pienestä pitäen ollut ihminen, joka soveltuu erinomaisesti myyntiin ja olen koko urani tehnyt myyntiä. Tämä on se tarina, minkä mä rakensin itselleni. Todellisuudessa mä oon vihannut myyntiä. Mä oon ollut ylpeä siitä, että mä en ole minkään sortin myyjä. Kunnes sitten tuli se pakkotilanne, että oli pakko alkaa työkseen tehdä myyntiä. Mm. Sen jälkeen mä rakensin tämän tarinan. Vastaan myös pidempää kautta. Mm-hmm. Et mä oon myynyt koulun lehteen joskus, kun lapset pakotettiin myymään. Koska lapsityöttömyys on Suomen suurin ongelma ollut 90-luvulla, niin meidät laitettiin alakoulussa myymään koulun lehteä. Ja se oli hirveän vaikeaa, koska mä kävin Maunulassa koulua. Mutta mä en asunut siellä. Mä asuin Tapulikaupungissa, joka on ihan toisella puolella Helsinkiä. Kävin Maunulaa sen takia, että se oli lähin koulu, jossa pystyi lukemaan pitkää venäjää. Okay. Niin yritäpä myydä Maunulan ala-asteen lehteä Tapulikaupungissa, jossa ei edes tiedetä, mikä tämä tällainen Maunula on ja miksi se pitäisi heitä kiinnostaa millään tapaa. Mutta se on niinku ensimmäinen kosketus ollut tavallaan myyntityöhön. Sitten tuli jossain kohtaa puhelinmyyntiä, mitä on tehnyt, siirryin, tai olen ollut kaupan kassalla, se tuolla Stockholma myi leipää Stokka-herkussa. Mä olin pitkään sen jälkeen vielä kaupan kassalla Keskolla. Siirryin IT-alalle töihin, niin myyntityö tavallaan loppui siihen mun omassa pienessä ajatuksessani. Todellisuudessahan mä edelleen myin. Siis mä sitoutin ihmisiä projekteihin. Mä selvitin aina, kun oli joku kaaosprojekti, niin mut pyydettiin just sinne. Tai joku semmoinen, mikä piti olla hyvät vuorovaikutustaidot, niin mut aina valittiin niihin juttuihin mukaan, että nyt tuolla on taas vihainen asiakas. Ole hyvä, lenniminen sinä sinne, kun sä osaat hoitaa ne keissit, löytää se pieni yhteinen nimittäjä kaikille osapuolille ja lähteä siitä kautta rakentaa taas yhdessä ratkaisua. Mutta silti mä mietin koko ajan, että tämä ei ole myyntityötä, koska siihen ei liity rahaa eikä semmoinen luukuttaminen, mitä mä myynnistä ajattelin. Mä olin alku- ja koodari IT-alalla, sitten musta tuli tuotekehityspäällikkö, tuotekehitysjohtaja, ja mä olin enemmän ostajan puolella, ja sehän on hirveän kivaa, koska se valta on koko ajan sulla, ja myyjät liehittelee,
IT-alalla ne valitettava usein myös huijas ja yritti myydä kaikkea, mitä ei tarvitse, tai vähintäänkin tuottaa jotain, mitä mä en ole ostanut. Ja siinä kohtaa mulle tuli se ylpeys, että ainakaan mä en ole niin kuin myyjä, että mä en niin kuin huijaa ketään. No, siirryin mun nykyiseen työpaikkaan, jossa jouduin sattumalta hyvin monen sattuman kautta tilanteeseen, jossa jonkun piti ottaa meidän myynti johtaakseen. Ja yritettiin löytää siihen erilaisia ratkaisuja. Mä en tiedä, miksi myös kutsuin myyntijohtajia ratkaisuiksi. Siis yritettiin löytää siihen myyntijohtaja toisensa jälkeen, joo, kunnes tuli tilanne, että vuosi oli harjoiteltu. Otin sen meidän myynnin johtaakseni. Meillä oli silloin mulla oli yksi myyntipäällikkö, joka oli ollut meillä tasan vuoden töissä, kun musta tuli hänen esihenkilö. Ja mä olin hänen viides esihenkilönsä. Eli meidän myyntijohto oli ollut todella turbulenssissa. Ja siinä kohtaa mun oli pakko taas muuttaa sitä mun mindsettiä, että itse asiassa mä oon nyt myyjä, että mä oikeasti myyn meidän palveluita. Kyllä, kyllä. Sitä ennen mä olin johtanut meillä palvelutuotanto, ollut teknisten asiantuntijoiden esihenkilö. Mm-hmm. Jälkikäteenhän mä oon selittänyt, rakentanut sitä lineaarista narratiivia, niin että sekin on ollut myyntityötä. Sielläkin aina kun on ollut joku tilanne päällä, mä oon hoitanut se asiakasrajapinnan, mä oon taas luonut luottamusta, etsinyt sitä pienintä yhteistä nimittäjää, kehittänyt ratkaisua yhdessä, tulkiten sopimusehtoja, sehän myyntityötä kaikki. Mistä päästään siihen, että pohjimmiltaan jokainen on myyjä. Mutta silti mä oon sekä sattumalta että hyvin selkeän kasvutarinan kautta päätynyt myyntityöhön. Joo, siis mulle tulee tuosta mieleen se, mitä sanotaan, että kaikki me ollaan yrittäjiä. Et kyllä. Vaan jos sä oot työntekijä, niin jos sulla on vain yksi asiakas, joka on se just se sun pomo, tai se sun firma, jossa teet töitä, ja sä joudut silti niin kuin tietyllä tavalla olemaan joku, joka myy omaa työpanostaan ja vakuuttaa sen, että hei, mun työpanos on niin arvokas, että mut kannattaa pitää täällä. No se on viimeistään, tai ensimmäisenä siinä työ, niin kuin hakemuksen lähettäessä tyyliin. Se on jo se, se, on se cold kontakti tai sellainen, että ensikontakti, vähän niin kuin, että sä myyt sitä sun osaamista sitten sinne, ja sulla on sitten se CV ja cover letteri, millä sit sä niin kuin, se on mikä niin on markkinointi. Niin, mikä on se niin kuin, sun, millä sä just markkinointi. Minä just sanoin, että sehän markkinointi myös. Niin, ja sitten no, oikeastaan se myynti tapahtuu sit, kun sä oot onnistunut sen markkinoilla vakuuttaa sen niin hyvin, kyllä, että sä pääset haastatteluun. Eli periaatteessa työnhaku on sitä, että sä markkinoinnin keinoin saat sen buukattua sen tapaamisen. Jep. Jossa sä myyt itsesi, kerrot, mikä se arvo on, annat lupauksen, joka vetoaa, jep, ja sit kun sä oot töissä, sä lunastat sen. Niin, se on ihan sama kuin myynti. Ja sit, no, se, niin, sit siinä on vielä se myyntineuvottelu. Joo, ehkä neuvotellaan sitten sitä palkkaa esimerkiksi. Ja okay, mun palkka toi on tämän verran, no mä en ihan pysty maksamaan sitä verran. Mm. Mutta no, mitäs jos tuossa on väliin otetaan, mikä nyt oiskaan sit se. Ai ai. Joo, no se on varmaan se syy, miksi itse en ole pärjännyt maailmassa, kun olen liian kiltti myymään itseäni. Ja just sellainen tavallaan, en tiedä, ehkä se liittyy myös niin kuin oma alaan kestävä kehitys, että siinä on koko ajan jatkuva sellainen niin kuin impostor-syndrooma päällä, koska se on niin laaja ala, että sä et kuitenkaan voi tietää siitä kuin ihan niin kuin pienen siivun. Niin IT-ala on paljon helpompi. Siis mähän hallitsen ihan kaiken. Kyllä, kyllä. Totta, siis. Kyllä. Jonain päivänä mä opettelen, että mikä on tietokone. Mä kyllä haluan palaa ihan pikkasen taaksepäin, kun siinä oli just se sun narratiivissa, että sä oot niin kuin pienestä pitäen ollut hyvä myyjä, vai miten se nyt olikaan? Myyjä. Ai niin, että se oli kuitenkin vaan myyjä. Okay. Myyjänä mä olin ihan umpisurkea. Silloin kun mä myin sitä Maunulan koulun lehteä Tapulikaupungissa, eihän sitä kukaan ostanut. Ja yksi tyyppi oli valmis ostamaan. Se soitin ovikelloon. Tyyppi tulee avaa oven, se oli todennäköisesti se oli joku nuori, sanotaan 18-vuotias äijä, mutta mun silmissähän se oli jo aikuinen vanha mies. Sitten se kysyy multa, selailee sitä lehteä, vaikutti ihan tyytyväiseltä, mä ajattelin, että jes, tää varmaan ostaa sen, kunnes se kysyy, että paljon sä revit tästä. Ja enhän mä ymmärtänyt, että se tarkoittaa, että mitä tää maksaa, vaan mä luulin, että se kysyy, että mä repin jonkun sivun irti. Mä säikähdin ihan järjettömän paljon, se lähti jonnekin todennäköisesti hakemaan rahaa maksaakseen sen lehden, niin mä juoksin pakoon. Niin mä en voi sanoa, että mä olisin ollut hyvä myymään. Jäikö se lehti sitten sinne? Mä en itse asiassa muista, mulla ei ole mitään mielikuvaa, mitä sille on tapahtunut. Se olisi ollut tavallaan ensimmäinen myynti, mutta että se olisi ilmanen. Jos se jäi sinne, mä muistan kyllä vieläkin sen talon.
ja mä muistan sen oven. Niin me voidaan lähteä perin niitä korkoineen niitä rahoja kyllä takaisin. Se on podcastin bonus-episodi, että joo, kyllä. Mennä sinne mikkiin. Ja... Perjantai-illan ratoksi. Sitten kun siellä on vaihtunut asukas niin 3 kertaa välissä, niin sieltä tulee joku ihan muu avaama siis oven. Asukas voi vaihtua, mutta velka ei vanhene. Joo, kyllä. Asuntokohtaiset velat eivät vanhene. Kyllä. Ai. Mutta on hirveän kiva, että suostuitte vieraaksi tähän podcastiin. Mä kiinnostaisi tietää, että mistä se eka kysymys tuli? Miksi eka kysymys oli toi? Me aloitettiin itse puhumalla maailmankatsomuksista, koska me haluttiin selittää tietyllä tavalla, mistä lähtökohdista me lähdetään tähän podcastiin. Meidän eka jakso oli kokonaan pelkästään sitä, että me puhuttiin myös siis geneerisesti siitä, että mihin ihmiset, just niin kuin noi narratiivit, mihin ihmiset luo ne. Koska... se on hirmu mielenkiintoista tietyllä tavalla myös pistää ihminen itse interpretoimaan hetkessä tolleen, että kuka sä oikeastaan oot ja miten sä oikeastaan katot tätä maailmaa. Ja niin kuin me harvoin mietitään sitä, koska me tietyllä tavalla kaikki ollaan se oma elokuvamme keskiössä. Kyllä. Niin ei me silleen yleensä mietitä edes, että miten me katsotaan maailmaa, saati miten muut katsoo maailmaa. Mutta tiedätkö, mä teen semmoista työtä, jossa mun on pakko. Siis mä oon myyjä, mutta varsinaisesti mä oon johtaja. Mun tehtävä on saada ihmiset uskomaan sellaiseen täysin myyttiseen käsitteeseen kuin Otaverkko Oy. Se on pelkkä kuvitte, se on paperi, tai voi olla, että se ei ole enää nykypäivänä paperi, vaan joku digitaalinen tallenne PRH:ssa. Se ei ole mitään. Silti meillä on 20 ihmistä, jotka uskoo siihen, että on olemassa Otaverkko Oy, ja että meidän kaikkien on tarkoitus tehdä jotain se yhtiö eteen. Se on mun duuni, luoda tämä tarina, luoda visio, mistä se on tullut se Otaverkko, minne se on menossa, ja saada porukka uskomaan siihen niin vahvasti, että me mennään sinne yhdessä. Ja johtajana, jotta mä pystyn tekemään tätä, niin mun on paitsi itse luotava se tarina, uskottava tarinaan, niin mietittävä myös, miten kukakin näkee omassa elämässään sen tarinan. Koska esihenkilönähän mä en ole se tarinan superstara, vaan mä oon pelkkä statisti jonkun omassa elämässä. Mun on pakko miettiä tämmöisiä tavallaan tarinoiden kautta noita asioita. Mä lisään tuohon sun vastaukseen vähän vielä sen verran, että yksi mikä oli sellainen, kun meidän keskinäisissä keskusteluissa muutenkin oli, kun tavallaan maailmankatsomus on ehkä semmoinen yksi isoin erottava tekijä meidän niin kuin ajatusmaailmassa. Että se on sellainen, että se luo semmoista tiettyä polariteettia tavallaan, että täällä ei ole vaan kaksi niin kuin, että nyökyttelemässä vaan koko ajan niin kuin toistemme jutuille. Eli se on se, mikä synnyttää paljon puhetta. No muun muassa joo. Tekee sitä ja siis meillä on kyllä... Mulla on kerran palannut käämit joukkoon. Meillä on siitä sellainen tunnin äänitä, mitä ei koskaan julkaista. Muistaakseni tämän? Onkohan se yksi? Mä en muista, missä se oli. Tokan kauden joku ensimmäisiä jaksoja, missä mulla vaan palo käämit, kun meillä oli erimielisyyksiä jostain. En mä edes muista, mistä se erimielisyys oli. Mutta vihanen oot vieläkin. En vaan lähinnä katselin sitä sitten jälkeenpäin silleen. Niin kuin Picard facepalm momenttina silleen, että voi hyvää päivä, miten mulla on hermot mennä näin mitättömästä asiasta. Mä en tiedä, että olisiko se kuitenkin ollut täys episodi. Ei, kun mehän tehtiin siis, kun se eka polkas oli jo äänitetty. Sitten siinä tokalla polkkalla tuli se, missä mä rupesin niin kuin jotenkin ärhäkkäästi hyökkäämään kaikkea sun näkemystä ja muuta kohtaa. Ai niinkö? Taisin kutsua sua joillakin sellaisilla nimillä, jotka ei ehkä ole ihan sopivia. Ja sit mä äänitettiin se uudestaan, koska se muuten... Okei, mutta siis nämähän ovat kuitenkin mulla kovalyyllä vielä tallessa. Se on myös YouTubessa listaamattomana. Ai niin, onko se siellä? Se on siellä, joo. Ehkä me voitais se easter eggina tähän vaikka tämän kauden loppuun, niin, siis, tai joululahjaksi meidän kuulijoille joulupäivänä julkaista tai jotain. Eikö vai, niin olikohan se, vai eikö itse asiassa, olikohan se yksi, mikä eikö se ollut ekapuolisko tavallaan, mikä sitten skrapattiin ja aloitettiin alusta? Mä en itse asiassa enää. Mun mielestä se oli toka, mutta no, sillä ei oikeastaan ole väliä. Mutta sittenhän meillä on, meidän ihan ensimmäinen
jakso myös äänitettiin uusiksi. Siinä oli vähän enemmän teknisiä hankaluuksia ja tällaista näin. Mutta sitten myös, olisiko se oli itse asiassa ollut eka kaudella jakso, mikä on sitten toisaalta myös niinku jätetty. Se on se yksi, mikä jätettiin julkaisematta sen takia, että jotenkin kun me lähdettiin just puhumaan jostain ihme kouluista. Ja, en mä muista, mikä se oli. Mutta jostain, mutta siis sit jotenkin vaan, niinku, kun meillä kyllä häröilee nämä. Mutta se häröili niin paljon, että ei siinä ollut enää aihetta siinä kyseessä. Meillä on yleensä ollut joku otsikko tälle podcastille joka jaksolle, mutta siinä ei niinku vaan ollut enää. Tosin me nyt tässä kolmannenkin kauden tokas jaksossa vähän niin kuin oltiin se, että me lähdettiin puhumaan äärettömyydestä ja determinismista ja sitten se päätyi. Ties minne. Ties minne, ja sitten sit loppujen lopuksi siitä tuli paljon puhetta vähän kaikesta siitä jaksosta. Mutta Lenni, palataan tuohonsa. Tuo johtaminen on kiinnostava siis homma, koska siis itse on ensimmäistä kertaa esimiehenä myös, tosi vaan niinku projektipäällikkönä, mutta se, että munkin pitää, vähän samalla tavalla sanoa, että pitää niinku sun myydä se myyttinen tarina siitä OTA-verkosta. Mulla on vähän sama, että mä yritän myydä sitten niinku firmoille semmoista myyttistä tarinaa, että on IT, joka on vihreätä ja ilmasto- ja ympäristöystävällistä, joka yritetään kovasti tieteen avulla todistaa, että se ei olisi myytti, mutta mä siis tietyllä tavalla ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Mutta toi ihmispsykologian vaikutus, tai toi ihmisten ymmärtämisen vaikutus johtajuuteen, koska siis niinku, meilläkin on niin erilaisia tyyppejä, varmaan teilläkin on töissä kaikenlaista, mitä kummallisinta jantteria siellä. Kaksi niistä tapasinkin kerran. Niin miten se sitten oikeastaan onnistuu, että jos sulla on niinku ihan erilaisia ihmisiä, vaikka niinku vasemmistolaisia ja oikeistolaisia ja ties ketä siellä, niin kun sanoit pientä yhteisnimittäjät tämä myynnissä, niin onko johtamisessakin joku tämmöinen, että pienin yhteisnimittäjähän se narratiivi voi tavallaan sitoa? Kyllä se varmaan se ehkä lähtee enemmän siitä, että minkä ihminen kokee itselleen merkitykselliseksi. Eli siis onhan se aina mahdollista toki esimerkiksi pakottaa ihmisiä töihin palkalla. Eli maksaa vaan niin pirusti, että kaikki haluaa tulla sinne. Se on yksi vaihtoehto, mutta mä en tiedä, onko se kuinka järkevä pitkäs juoksu semmoinen vaihtoehto. Mutta etenkin nykyään musta tuntuu, että mitä nuoremmat on kyse, sitä tärkeämpää palkan sijaa esimerkiksi on se merkityksellisyys. Ja silloinhan se on osittain se, että miten firman tekeminen, miten se kulttuuri ja yhteinen arvomaailma toimii. Eli silloin kulttuurista, arvomaailmasta ja tekemisen tavoista tulee se yhteinen tekijä kaikille. Ja se taas, ihme kyllä, niin mahdollistaa sen, että tosi erilaiset ihmiset tekee töitä yhdessä saman päämäärän eteen. Riippuu toki niistä arvoista, että mitkä ne on, tai tekemisen tavoista, mitkä ne on. Että esimerkiksi meillä on tosi vaikea kuvitella, että pärjäisi joku, joka ei ole erityisen tavoitteellinen, vaan joka näkee, että työnteko on siitä, että ollaan 8-4 jossa ja mielellä ei aiheuteta vahinkoa. Että semmoisen on hirveän vaikea sopeutua siihen meidän tekemisen tapaan, joka taas on tavoitteellista toimintaa, että jokaisen tunnin pitäisi tuottaa jotain lisäarvoa, eikä firmalle, vaan meidän asiakkaille. Joko poistamalla hukkaa tai kasvattamalla liiketoimintaa, liikevaihtoa. Niin toi on yksi semmoinen yhteinen nimittävä tekijä. Sitten kun se tekemisen tavat, arvomaailma, kulttuuri soveltuu yhteen, niin silloinhan se, no esimerkiksi joku oikeistolaisuus, vasemmistolaisuus, ei silloin enää mitään väliä, koska se yhdessä tekeminen on niin kuin se, että halutaan tehdä tällä tavalla näitä juttuja. Mikä näkyy, itse asiassa yksi, mikä näkyy meillä tosi vahvasti, alkanut näkyä viime aikoina, on se, että meillä tulee todella paljon ihmisiä, joille hyvinvointi ja aktiivinen elämäntapa, liikkuminen merkkaa paljon. Et meillä on esimerkiksi työsuhdeetuinen kuntosali ja hierontaa, työsuhde pyörii tämmöisiä, niin se vetää tietotyyppistä porukkaa. Niin, totta ja kai. Se on se yhdistävä tekijä. Joo, siis kyllähän se tietysti tietenkin yhtään pidempään, ja just firma on ollut pidempään pystyssä ja muuta, ja porukkaa rupeaa vaihtumaan, niin sitten kun rekrytointia laitetaan, ja niin kuin sanoit, nuoret katsoo aika paljon nykyisin sitä. Me on kuultu ihan samaa, että nuoret koodarit kysyy työhaasteessa, no mitäs teidän hiilineutraalisuus tai tämmöinen. Nämä niin kuin arvot rupeaa oikeasti nousemaan pintaan, mikä on musta tietyllä tavalla kiva, että kun
silloin kun mä olin nuori, niin oli hirveän trendikästä olla niin kuin markkinataloutta ja yrityksiä ja muuta vastaan. Nyt tuntuu, että trendikkäämpää on tukea sosiaalista yrittäjyyttä tai sosiaalisia yrityksiä. Et, kai just kun sanoit, että toiset ihmiset tietysti on tavoitteellisempi kuin toiset. Ja kyllä mä niin kuin veikkaan, että niitäkin ihmisiä, jotka tulee ja tekee sen tarpeellisen, niin tarvitaan, on sellaisia ammatteja, jossa niin kuin periaatteessa tekeminen on sellaista, että jonkun pitää siivota esimerkiksi, jonkun pitää keittää koululaisille safkaa ja muuta, ja se on monotonista ja se on yksitoikkoista, ja se on vähän semmoinen niin kuin kellokorttiduuni, että sä meet töihin ja teet sen ja meet pois töistä. Mä oon tosta ihan eri mieltä. Okay. Se ei todellakaan ole noin. Okei, okay. No niin hei, kerro, mitä sä oot siitä mieltä? Siis jos miettii esimerkiksi siivoustyötä, niin sehän on hirveän, se jos mikä on erittäin tavoitteellista toimintaa, että sä onnistut siinä sun duunissa niillä resursseilla ja siinä ajassa, kun tarvii onnistua. Mm. Ja vielä niin, että sä, näin mä tiedä, voiko sitä optimoida, mutta mä otan esimerkin siivoajasta, joka käy meidän toimistoon siivoamassa. Aivan huikea tyyppi. Tosi me säikähdetään toisimme tosi usein aamuisin, kun molemmat kuuntelee musiikkiin nappikuulokkeilla, ja me aina unohdetaan, että me molemmat tullaan sinne ennen kuin varsinainen työpäivä kenelläkään alkaa. Mutta silloin esimerkiksi tapana tehdä niin, että kun se näkee, että kun mä oon siellä toimistolla, niin tietää mun aamurutiinit. Mun aamurutiini on se, että kun mä tuun toimistolle, mä menen mun toimistohuoneeseen, otan hammasharjan, lähden peseen hampaita, kävelen pitkin käytävää kahvikoneelle, otan 3 tupla-espressoa. Sillä välillä, kun se valuu, mä meen lopettaa hampaidenpesu siihen viereseen vessaan, sit mä otan kahvia ja kävelen takaisin toimistohuoneeseen. Niin aina silloin, kun mä oon samana aamuna riittävän aikaisin siellä, niin se ensimmäiseksi käy siivoon mun toimistohuoneen. Aivan. Jotta mä en ole enää tiellä hänen työnsä tiellä, kun hän tulee sinne. Et siinä on paljon tuommoista vaihtelua ja variaatioa ihan siinä, missä jossain muussakin työssä. Eikä todellakaan voi sanoa, että se siivominen riittää, että sä tuut kello 8 jonnekin ja istut siinä ja hengaat. Joka, mäkin niin kuin näen, että siivoaja ei ole ehkä paras esimerkki siitä, koska siinä, tai siis se, että siinä on tavallaan, siinä pystyy kuitenkin sit työn laatuun vaikuttaa sitten niin paljon, että pyhiksä vaan vähän se vai pyhiksä niin kuin oikeasti kunnolla niin kuin ne pinnat. Että sitten, mikä olisi enemmänkin sitten, olisi joku tyyliin, niin kuin tehtaan liukuhihnatyö tavallaan. Että sulla mä olen joku aivan eri mieltä. Annas mä sanon loppuun, että sulla olisi vaikka ajatella, että sulla olisi sä jossain tehtäällä, mikä olisikaan joku semmoinen konetyyli, että sä otat tuosta pinkasta niin kuin yli metallilevyn, vedät sen koneeseen, varoit, ettei sormet jää väliin, kone vetää sen sitten tohon noin, että se on niin kuin tätä vaan. Niin Miten se tavallaan, niin kuin, eihän siinä ole mitään muuta kuin, että sä varoit, että sä riko itseäsi tavallaan siinä. Kyllä, ja siinä on itse asiassa jo paljon tekemistä. Ja tosta tulee koko meidän työlainsäädäntö, joka on tehty tällaista työtä varten, mikä on tosi surkeata. Ja toi oli hyvä esimerkki, mun on vaikea väittää tota vastaan. Plussapuolella on se, että me ei jouduta tätä miettimään hirveän kauan, koska robotiikkaa, tekoäly vie noi työt pois ja ne vapauttaa ihmiset tekee jotain, mikä ei samalla tavalla kuormita kuin tämmöinen työ. Ihminen on tuommoisessa työssä niin kuin heikoimmillaan, jos miettii, millaisia eläimiä me ollaan. Mutta sitten, mikä itselle tuli mieleen tämmöisenä 8-16 työnä, että riittää, että tulee paikalle ja aika on se, mistä sulle maksetaan, mikä on ehkä huonoin mahdollinen niin kuin kenenkään kannalta. Niin, mitä mä tein kaupan kassalla, sehän oli tota. Siis mä tulin tiettyyn, mun piti tietyllä minuutilla, siis kellon lyömällä, olla kassalla työpuvussa ja aloittamassa työt. Sitten siitä tietty aika, mut haettiin, tultiin tauottaa kahville 10 minuuttia aikaa siitä, kun mä lähden työpisteeltä kahville siihen, kun mä oon taas takaisin. Eli matkatkin meni, sisältyi siihen kahvitaukoon. Niin siinähän on tosi paljon sitä, että mä myyn vain aikaani lainausmerkeissä tietyllä tapaa. Mutta toisaalta siitäkin mä rakensin itselleni pelin, koska mun pää ei olisi kestänyt sitä muuten. Niin rakensin peliä, että kuinka paljon mä saan myytyä muuta. Niin kuin just esimerkiksi karkkia siitä vierestä mukaan. Tai kun siihen aikaan vielä kassa veti pankkikortin niin kuin magneettilukijan läpi, niin toivotin hyvää nimipäivää, kun kortista näki nimen. Niin kuin teki tämmöistä.
mikä oli jo paljon enemmän, se oli jo lisäarvopalvelu tietyllä tapaa. Mä annoin paljon enemmän arvoa työnantajalle kuin pelkän työaikani. Toki palkkaa mä en saanut yhtään enempää, mutta jos asiakkaat olisi saanut päättää, niin ihan varmasti olisin saanut vähän enemmän. Joo, ja siis me tuosta puhuimme musta kenen kanssa, oliko se peräti meidän porukas, kun just, että ihan se, että aina kun menee asiakkaana kassalle, niin kyllä mä niinku pyrin olemaan mukava hymyilemään, koska jotenkin mä näen, että se on rankkaa työtä. Ja kaikki on ne kanssa, jotka on tehnyt sitä, mä juttelen, niin kuulee just tämmöisiä tarinoita, että just et niinku minuutilleen kaikki katsotaan. Kyllä. Mutta se on rankkaa duunia, niin sitten pyrki olemaan just silleen, että kiitos ja niinku hyvät päivän jatkot ja hymyilee ja on niinku, pyrkii piristämään sen tyypin oloa. Tietysti sitä pyrkii tekemään melkein kaikille joita kohtaa. Ainahan siihen ei pysty. Kukaan ei ole 100% niinku auringonpaistetta. Se ei vaan niinku onnistu. Mut et, tai jos joku onnistuu, voisi kysyä, että onko sillä mania siinä kohtaa. Mut mä voisin poimia sivupolun tästä ja vaihtaa paradigmaa ilman kytkintä. Sä mainitsit tämän, niinku, että tekoäly ja robotiikka rupeaa korvaa ihmisten duuneja. Kyllä. Ja duunihan on muutakin kuin rahan tekemistä. Kun sä puhuttiin siitä merkityksestä, niin miten sä, kun sä oot miettinyt kans tätä inhimillisyyden ja teknologian suhdetta, niin et miten sä näet sen, että sit kun poistuu paljon sellaista duunia, mikä kuitenkin on tehnyt merkityksellisyyttä, vaikka se olisi kuinka monotonista ja kuinka niinku ajan myyntiä, niin sitä kuitenkin poistuu, niin millä se merkitysvaje täytetään? Jokainen pystyy täyttämään sen kyllä. Siis työ on vaan yksi, mikä tulee siitä, että meidän pakko jollain rahoittaa elämää. Viides osa ihmisiä on sellaisia, joille menestys ja raha tarkoittaa työelämässä samaa asiaa. Eli 80% hakee jotain ihan muuta. Ja ongelmahan nyt meillä on lähinnä se, että kukaan ei verota niitä robotteja. Kukaan ei verota niitä algoritmeja, vaikka pitäisi, koska ne tuo sen lisäarvon tällä hetkellä, sen huikean kasvun, mikä tuottavuudessa on. Niin sitä kautta, kun me saadaan niiden tekemä työ verolle, niin me pystytään takaamaan ihmisille semmoinen elintaso, että pystyy löytämään niitä merkityksellisiä asioita muualtakin. Minkä lisäksi meillä syntyy hirveä määrä uusia töitä, ihan uudenlaisia työpaikkoja. Tai voi olla, että samanlaisiakin esimerkiksi hoiva-alalle voisi löytyä aivan huikeita osaajia. Kyllä. Vaikka totta kai meidän mieluisa stereotypia on se, että joku tehtaan mies paperitehtaalta ei todellakaan lähde sosiaalialalle, mutta miksei lähtisi? Niin. Siis miksei? Ja just tämä musta tuntuu, että se niinku, ainakin itse esimerkiksi vältän kaupoissa automaattikassoja. Ja vältän muutenkin niin kuin yleensä, jos pystyn asioimaan ihmisen kanssa, niin asioin ihmisen kanssa enkä koneen kanssa. Se on mulle jotenkin sellainen niin kuin defaulttivalinta tilanteessa kuin tilanteessa. Niin mä luulen, että tämä niin kuin ihmisten väliset palvelut, ihmisten välinen niin kuin vaihto ja inhimillisen kontaktin, siihen liittyvät palvelut. Siis sä kerroit Japanissa niistä jostain kahviloista, missä ihmiset ostaa seuralaisen, ihan vaan, että ne voi niin kuin jonkun kanssa mennä kahville. No ei se ihan niin toimi. Okay. Tai siis se on se sellainen, niin kuin, että siis ne on enemmänkin vähän sellainen escort-klubeja tavallaan. Että siis vähän niin kuin tietyssä mielessä vähän kuin strippiklubit, paitsi ilmaista strippaamista, että siellä myydään asiakkaille kalleita, niin kuin, tai siis no yleensäkin kalliita viinapulloja, mutta tietenkin sillä 10-100 kertaisella markapilla vielä. Ja sitten se on vähän niin kuin siis se, tämä työläinen on sitten se sellainen niin kuin viihdyttäjä sitten siinä. Että niitä on sekä nais- että miespuolisia ja sitten tavallaan klubeja, että minne sitten, niin kuin, mutta että pääasiassa on niin kuin just siis varakkaille miehille niin, tarkoitettu. Pointti on se, että sieltä ei olla hakemassa kuitenkaan seksiä, sieltä ollaan hakemassa seuraa pääosin. Siis että sulla on joku, joka istuu sun kanssa siinä ja kohtaa sua vähän niin kuin ihmisenä. No, niin kuin inhimillistä kontaktia jotakin. No, tietysti mielessä joo. Tai sen vähän riippuu ehkä siis siitä, että taas niin kuin näin mä oon ymmärtänyt, että miehet hakee enemmän sitä tavallaan sellaista, vähän niin kuin sellaista, sanotaan vaikka niin kuin status ja
Niin, että okei, että mulla on rahaa ja sillä mä saan niin kuin kauniiden naisten seuraa, kun mä menen vaan tänne klubille ja pidän hauskaa niiden kanssa vähän tyyli. Ja sitten toisaalta naiset ehkä hakee just enemmän sellaista, niin kuin, että miten se nyt sanoisikaan, että sellaista henkistä yhteyttä. Tai yhteys on ehkä vähän väärä sana, mutta semmoista vähän niin kuin mitä kaveri... Ja usein niin kuin kuuntelijaa musta tuntuu. Niin, vähän sen tyyppistä, joo. Mä ainakin näin mä veikkaan. Joku on siinä läsnä ja kuuntelee sua. Sehän on niin kuin terapian tärkein myös pointti. Et jos terapeutteja, tiedätte, niin mitä ne puhuu, niin nehän sanoo, että siis tärkeintä on se, että kun sä oot siinä, ja sit sä vaan kuuntelet, kun se toinen puhuu. Mutta mä haluaisin liittyä tähän sun verokapinaan, algoritmit ja robotit verolle, ehdottomasti koska se lisäarvo on, eihän se ole enää ollut vuosikymmeniin sillä tavalla, että se ihmisten lisääminen tekemään on se iso lisäarvo, vaan kyllä se on ollut se automatisaatio jo pitkän aikaa. Ja se on ihan kohtuuttoman väärin, että ainoastaan ihmiset joutuu maksamaan veroja. Et meidän verojärjestelmä perustuu johonkin 1950-luvulle. Kuten meidän työlainsäädäntö ylipäätäänkin. Aivan. Semmoiset monotoniseen tehdastyöhön. Työ on jotain aivan kamalaa, mistä pitää sit palautua tosi tarkoilla säädöksillä, lepoajoista ja muusta. Mulle vähän niin kuin, tai sä oot ehkä miettinyt tätä jonkin verran. Tuskin. Tai lähinnä, koska mä oon miettinyt, että miten, koska yleensäkin siis on tämä ylikansallisten yritysten kanssa veronkierto, että pistetään firma pystyyn tyyliin Dublinissa, tai siis niin sanotusti pystyyn, tai että siellä on niinku se Euroopan toimisto, ja sitten siellä nyt sattuu olevaan yritysvero niinku paljon pienempi kuin missään muualla, että sillä tavalla kierretään tavallaan näitä kansallisia veroja, niin että miten sitten, mitä me on miettinyt, että mikä voisi olla yksi apu tuohon, olisi niin kuin arvonlisäverolla sitten niin kuin sit siellä, niin näetkö tuossa kenties jotain ongelmaa, että jos tavallaan lähetetään siitä, että okei, no yritysvero on käytännössä nolla, ja sitten okei, arvonlisävero nostetaan sen verran, että tavallaan saataisiin sitten se. Mä en osaa vastata tuohon, siis mä oon miettinyt mutta mulla ei ole tuohon vastausta, koska arvonlisävero on puolestaan tasavero. Ja sitten toisaalta yrityksille se on vaan, isolle osalle yrityksiä se on vaan semmoinen läpijuoksukulu tietyllä tapaa, jonka maksaa aina se loppu asiakas. Että on tosi haastava ongelma. Se, mikä meillä on tuossa perustavaa laatua oleva ongelma, on ääliöpoliitikot, joita me ääliöäänestäjät äänestetään valtaan, kun ne lupaa meille kaikkea paskaa, mikä ei koskaan toteudu. Ja kaikki tietää sen, me vaan esitetään, että jee, hyvä juttu, ja sitä äänestellään. Kun tuo on aivan naurettavaa toi, että kansallisvaltiot ei pysty sopii keskenään globaaleja pelisääntöjä, vaan jokainen haluaa just pelata sitä oman heimon, oman kylän etua. Se on se meidän ongelma tällä hetkellä, että se lähtisi enemmän liikkeelle siitä, että meillä olisi niin kuin globaali sopimus siitä, miten tällaiset asiat toimii. Koska ei ne robotit uhkaa pelkästään suomalaisia ja suomalaisten hyvinvoinnin rahoittamista, vaan ihan kaikkien ihmistä. Jep. Että se enemmän pitäisi lähteä mun mielestä siitä, että no okei, tähän on kaksi lähestymistapaa jopa itselläni, niin toinen on se, että yritysten pitäisi näyttää yhteiskunnalle mallia, miten päätöksiä tehdään. Ja yritykset keskenään vois ratkaista, nämä isot monikansalliset yritykset vois keskenään ratkaista nämä asiat. Ihan niin kuin saatiin ratkottua vaikka internet, HTML, kaikki standardit, mitä on, niin nehän sovitaan yhdessä. Jep. Ja sitten pelataan niillä säännöillä. Kyllä. Toinen vaihtoehto on sitten se, mitä meillä kävi GDPR, kun yritykset kerta kaikkiaan ei osannut kunnioittaa ihmisten dataa ja yksityisyyttä, niin yhteiskunta sitten pakotti regulaatiolla noudattaa tiettyä. Siinä on ne molemmat lähestymistavat, että joko yhteiskunnat tekee ne päätökset, tai sitten yritykset vois vähän ryhdistäytyä ja olla selkärankaisempia tuossa. Tuossa on vaan se, että tavallaan ilman sitä lainsäädäntöä, niin yritykset eivät käytännössä, koska jos ajattelee, mikä on osakeyhtiönkin niin kuin se lakisääteinen velvollisuus. Lakisääteinen velvollisuus on tuottaa omistajilleen voittoa. Laki ei sano, että kenelle omistajalle. Siis se, mikä tuossa vääristyy tällä hetkellä todella vahvasti,
on se, että omistajaksi tulkitaan lyhytaikaiset omistajat pörssissä, jotka treidaa päiväkauppaa. Nekin on omistajia, joille on tuotettava rahaa. Mutta lakihan ei sano. Laki sanoo vaan omistajille. Me voitaisiin ajatella omistajiksi myös ihan hyvin niin, että yhtiö ajattelisi itse, että meidän omistajia on kaikki ne, jotka tulee olemaan, sanotaan vaikka seuraavan 3 vuoden aikana, meidän omistajia. Että meidän tehtävä on kasvattaa tämän yrityksen arvoa myös tuleville omistajille. Mutta tuossahan on sitten se ongelma, että sit se saattaa altistaa sit sen yrityksen johdon sitten tyyliin lakijutuille tavallaan, että jos vaan joku, kuka ei tuosta pidä, saa kerättyä tarpeeksi osakkeenomistajia taakseen, niin sitten pystyy käytännössä kaataa yrityksen hallituksen. Tai, että, okay, että nyt tämä ei aja meidän oikeasti etua, että tässä on nyt tämä 3 vuoden systeemi, että, tai mikä siinä nyt onkaan. Mutta silloin se hallitus on vaan, siis yrityksen johto on vaan epäonnistunut kertomaan, että miten asiat on. Koska todellisuudessa harvoin on omistajat, jotka haluaa tällaista peliä, mitä nykyään on, vaan yleensä se on se yritysten johto. Ja Jenkeissä, kun ne on tutkinut, että minkä takia yritykset toimii välillä omaa etuaan vastaan, niin hallitusjäsenet Jenkeissä kokee, että nimenomaan yrityksen johto on se, keneltä tulee kaikkein lyhytjänteisimmät ehdotukset. Mutta jos niiden bonukset on katossa sidottu se siihen. Se on yksi, kyllä. Näin mä oon käsittänyt, että siis tuottaviikin, mutta ei riittävän tuottavia toimintoja saadaan lopettaa. Mm. Ihan sen takia, että siitä saadaan semmoisia säästöjä, joilla tietyt tavoitteet täyttyy ja sit se bonus maksetaan. Ja sitten tosiaan tietyllä tavalla semmoinen CEO rule, että ne pyörii ne CEOt firmasta toiseen ja ottaa kultaisen kädenpuristuksen yksi kerrallaan. Niin nämä on jänniä ilmiöitä. Ja sitten kun musta tuntuu, että nyt Suomessakin ylittyi se, että 1 000 000 suomalaisella on osakesäästöjä muodossa tai toisessa. Et ketkä omistaa ne firmat? No 1 000 000 suomalaista omistaa niitä firmoja. Eli siinä vaiheessa se ajattelutapa just, että hetkinen, 1/5 kansasta melkein itse asiassa omistaa jotain, niin pitäisi miettiä sitten, että näillähän me tehdään, eikä vaan niin kuin niille muutamalle isolle sijoitusyhtiölle, jotka omistaa niitä potteja. Ja siinä on myös omistajilla vastuu, että kuka tahansa voi mennä yhtiökokoukseen, kuka tahansa voi yrittää vaikuttaa siihen, mutta ihmiset ei käytä sitä. Sekin on totta, joo. Mä en ainakaan pidä sitä mitenkään erityisen yleisenä, että jengi kertoisi mulle tuolla, että hei, kun mä olin omistanut Elisa-osakkeet, niin kävinpä tutustua muuten yhtiökokouksessa ja otinpa kantaa nyt näihin asioihin. Ei semmoista tapahdu. Niin, porukka lähinnä miettii, että no paljon tästä nyt tulee sitten optioita. Mutta toi on sinänsä ihan totta, että se lainsäädäntö on surkea tuolta osin, että se on niin selitettävissä just tollaiseksi lyhytjänteiseksi, koska oikeastihan osakeyhtiöiden tehtävä on tuottaa arvoa ja hyvinvointia tuleville sukupolville. Muuten se ei ole kannattavaa bisnestä, muuten se on määräaikainen projekti, eikä osakeyhtiö, jonka tehtävä on niin kuin käytännössä elää ikuisesti. Mutta tuossa on sitten just se, mikä muodostuu, tai yksi ongelmakohta on se, että tavallaan se, että koska toisaalta valtiot eivät saa sovittua pelisääntöjä, niin sitten tulee näitä veroparatiiseja tavallaan, joita yritykset, ketkä pystyy siihen, että ei joku paikalleen parturikampaamo siihen lähde, mutta sitten tämmöiset monikansalliset yritykset, ne nyt perustaa sitten tietenkin sitten sen, tai miten pystyvätkään kiertämään sitten veroja. Että sehän se on se, tarkoitus siis sitähän, jossa Jenkilässähän siitä tapahtuu niin paljon näillä yksityisillä henkilöilläkin, miljardööreillä, kun niistä on sitä juttu, että miten joku Elon Muskikin oikeasti maksaa veroja vuodessa. Että se on jotain promille luokkaa niin kuin tyyliin sen vuosituloista. Kyllä. Mutta se omaisuus on sidottu nimenomaan niihin assetteihin. Ja se on vähän se, että jos sä inkorporoit ne tulot, niin se korporaatiolainsäädäntö on erillinen. Just se ero, että kun yksityishenkilö maksaa verot ensin ja saa tulot sitten, mutta kun firma saa tulot ensin ja jos jää jotain verotettavaa, niin maksaa ne verot sen jälkeen. Siis se on just toi alvivähennyshomma, mistä puhuit aikaisemmin. Niin kun me käydään nostaa smoothie kaupasta, niin maksetaan alvi, yhtiö saa vähentää sen pois.
Toki se tekee sen, että se tuo sitten painetta tietyllä tavalla saada sitä alvillista myyntiäkin, että saadaan niitä alvivähennyksiä tehtyä, että tota, ei siinä mitään. Tota. Venäjällä oli silloin 90-luvulla, kun siellä oli no käytännössä rosvokapitalismi käynnissä, niin niillä oli niin paha verojenmaksuongelma, että ne harkitsi mallia, jossa verot olisi otettu suoraan rahapajalta, kun seteleitä painetaan, niin 10% valtiolle, ja sitten loppuyhteiskunta saa toimia niin kuin toimii, ilman tarvii miettiä veroja. Se olisi ollut ihan mielenkiintoinen kokeilu, että mitä siinä olisi tapahtunut. Joo, toi on niin tietysti tuommoisten korruptoituneiden järjestelmien, etenkin niin kuin, kun siinäkin voisi puhua, että kun eihän sen keskusvaltiolla ollut mitään hallintaa siitä maasta edes. Kyllä. Niin, mä itsekin olen kuullut näitä tarinoita ihmisiltä, jotka on tehnyt töitä just Venäjällä Ysärillä. Mä itse kävin vuonna 1995 Sortavalassa kanssa ja nähnyt sen, niin on se, siis, se oli hurja se homma, mitä siellä on. Ja siis kun tässä nyt alkoi tämä sota, niin siis sodan alussa jostain luin, että vieläkin 40% Venäjän taloudesta pyörii niin kuin tämän ruplatalouden ulkopuolella. Et se on aika hurja prosentti ton kokoisessa maassa, jos niin kuin ollaan rahatalouden ulkopuolella 40%. Ja siinä kun puhuttiin näistä sanktioista, että ei nyt vaikuta venäläisiä, kun ne on tottunut jo siihen, niillä kuitenkaan on rahaa, niin tuota, ne on tottunut tekemään muilla tavoilla nämä jutut jo niin kuin aikaisemminkin. Mutta toisaalta niihin rikkaisiinhan ne osuu nämä sanktiot nimenomaan. Että ei siinä. Siinä mitään. Tota. Niin, tai yleensäkin siis se, että Venäjällä on totuttu siihen kuruuteen, koska siitä ei ole sitä yhteiskuntaa, jos ei ole lähdetty velkarahalla niin kuin pönkittämään niin kuin, ja rakentamaan niin kuin sitä niin sanotusti hyvinvointia, mitä taas länsimaissa on tehty. Suomellakin nyt on se 170 miljardia vai mitä se on, nyt on velkaa. Ja sehän on, kuitenkin, että ilman sitä, no sitä voisi miettiä, että jos nyt yksinkertaistaisi ihan niin paljonkin, että vähän ajateltaisiin, että se olisi kaikki niin kuin infrasta pois. Mm. Että minkälainen Suomen infra olisi miinus 170 miljardia? Kun sitähän se käytännössä on, että jos oltaisiin eletty niin kuin ilman velkaa, mitä toisaalta just Venäjällä on tehty. Mutta sitten tässä pitää muistaa, että niin kun me eletään credit fiat rahajärjestelmässä, jos ei olisi velkaa, niin ei olisi rahaa kierrossa, niin se on toinen semmoinen pointti, mikä siihen tulee. Mutta joo, nämä tuosta pankkijärjestelmästä voisi joskus puhua ihan niin kuin enemmänkin tota, mutta sillekään ei ole hirveän montaa hyvää vaihtoehtoa, koska ei se kultakantakaan ole mikään riemukas. En tiedä, oletko sä tutustunut näihin kansantaloudellisiin hommiin, tai se, että niinku, että jos meidän vaihtoehto on se, että meillä on pieni inflaatio, pyritään pitämään pieni inflaatio jatkuvasti. Ja se niin kuin takaa sitä, että raha pysyy kierrossa, sitä investoidaan ja muuta. Mutta jos meillä olisi niin kuin, stabiili raha, sehän tarkoittaa, että meillä on inflaatio- ja deflaatiosykli. Ja niissä deflaatiovaiheissa kukaan ei sijoita mitään. Ja niin kuin talous sakkaa, tyyli puolet vuodesta talous on sakkaustilassa. Ei sekään välttämättä ole niin kuin hyvä asia. Nämä on hankalia, siis tosi hankalia kysymyksiä. Mun on muuten pakko kertoa anekdootti, kun mä nuorena poikana lähdin Karjaalle opiskelemaan VNF:ään, niin siellä mä opiskelin hankkeeni avoimessa, oliko se Åbo Akademi, jommankumman avoimessa, niin kansantaloutta. Joo. Ja se opettaja aloitti kansantalouden tunnin sillä, että jos hänen äidiltä kysyy, mitä kansantalous on, niin hänen äitinsä vastaa, että national economy är bara käyriä och käppyröitä. Se on toki jäänyt mieleen, että käyriä och käppyröitä. Sitähän se ulospäin katsottuna nimenomaan on. Mutta siis toisaalta se, että mäkin olen lukenut taloustiedettä nyt Helsingin yliopistossa, niin kun sun pitää lukea integraalilaskentaa, differentilaskentaa ja tilastotiedettä, ennen kuin sä pääset siihen, että sä voit ruveta lukemaan taloustiedettä, koska ne on kuitenkin niin kuin, se on jotenkin, ja se musta jännää, että nämä kaksi integraali- ja differentiaalilaskentaa on niin hiton monessa tieteessä mukaan lukien taloustiede, niitä niin kuin pohjametodeja, joilla sitä tehdään. Et miten voi samoilla metodeilla tehdä fysiikkaa ja taloustiedettä, jotka on niin kuin näin kaukana toisistaan.
No, se, mutta toisaalta ehkä se on hyvä mallinnusjärjestelmä, jos se on tota. Näin. Mä en tiedä, toi merkitysjuttu, mä vielä, se jäi niinku pyörimään mun päähän, että et kun sä sanoit, että ihmiset löytää kyllä merkityksiä, vaan 20% se raha on. Mutta kun mä en tiedä, luottaisinko mä siihen, kun katsoo vaikka opiaattiepidemiaa Yhdysvalloissa miehistä, jotka on jäänyt työttömäksi. Ne on pääosin keski-ikäisiä miehiä, jotka on jäänyt työttömäksi, jotka päätyy siihen opiaattiin. Koska meidän yhteiskuntaa tai meidän kulttuuri on luonut sen myytin, että työ on se sun juttu. Mä väitän, että siinä on tosi isosti tota, että me ei olla tehty sellaisia rakenteita, jotka tukisi ihmisiä tekemään muutakin kuin vain sitä, mikä perinteisesti me luokitellaan työtyöksi. Meidän on pakko se tehdä jossain vaiheessa, että jos nyt se, no tässä on just, no Muskikinhan on esimerkiksi yksi, kuka on visioinut tätä tulevaisuutta just tämän AGI:n, eli tekoäly. Niin, jos ajatellaan niin. Tota, siis tätä general intelligence, ehkä mikä on kykenemään niin kuin tavallaan tekoäly tekemään tavallaan niin kuin mitä tahansa tietyssä mielessä. Niin, että, no, kun ajatellaan, että jos sanotaan, että vaikka 50 vuoden päästä tämä tekoäly tulisi, niin siitä 50 vuotta eteenpäin, niin käytännössä meillä ei olisi ihmistyölle mitään käyttöä. Että koska tekoäly pystyisi hoitamaan kaikki robotit, tai että ensinnäkin olisi se tekoäly suunnittelisi parempia robotteja, jotka pystyisi niin kuin toimimaan täysin itsenäisesti. Ja tota, sitten esimerkiksi joku koodaaminen, mihin se tarvitsisi ihmistä koodaria. Ainoa tavallaan just, mihin tavallaan niin sanoisi, tarvittaisi ihmisiä, olisi vain se ihmisten keskinäinen niin kuin kanssakäyminen, niin kuin tota, tiedetaide, tai no tiedettäkään ei sille oikeasti tarvittaisi ihmistä, että se on enemmänkin just tällainen taide ja sosiaalinen juttu. Niin sitten just se, että sitä on vaikea just ajatella, että mikä olisi sitten se oikeasti se, tai no just tuo perustulo nyt olisi tietenkin pakko, että kyllä niin kuin, tai toisaalta silleen kun ajattelee, niin jos se olisi just tavallaan globaali tämä systeemi, niin tällä tekoälyllähän ei olisi mitään sellaista syytä haalia niin kuin tota, banaaneja vaikka, että okei, nyt mä varastoin nämä kaikki banaanit tuonne näitä työtä, että nyt saa näitä, vaan että kyllä niin kuin, sehän järkevästi levit, että et just ei ole sitä, että tota, että no, tai on kyllä siinä jossain määrin vähän niin kuin se rahan merkitys luultavasti olisi vähän sellaista, että koska jos no selleen hyvässä tapauksessa tietysti mielessä, niin kaikki saisi tarvittavansa. Mutta tota, sitten on vaan sit se just, että okei, mitä ihmiset oikeasti tekisi, mitä ihmisellä olisi funktiota muuta kuin eat shit fuck. Niin, mutta se just, että kun ihminen tarvittaa merkitystä, mutta tosta kun sä rupesit tosta puhumaan, että kun syy, minkä takia suunnitelmataloudet ei toimi, on se, että niitä muuttuu jo niin paljon, että yksikään ihminen ei vaan niin kuin pysty niitä handlaamaan. Mä just rupesin miettimään, että Kiina on se, mikä panostaa tekoälyyn tällä hetkellä kaikkein eniten maailmassa. Että onko se niin, että ne haluaa toveri tekoäly hoitaa Kiinan? Älä sano, että Kiina kehittää oikeasti kommunismin. Niin, sitä mä just rupesin miettimään. Että huolestuttavaa. Että se, että ihmiset ei saa sitä toimimaan, niin voisiko olla niin älykäs tekoäly, joka voisi suunnitella sen niin fiksu. Siis tästä on Iron Banksin niissä kirjoissa on ne planetaariset tekoälyt, jotka hoitaa per planeetta sen, että kaikki menee hyvin, mutta et siis näitä kummi, vähän niin kuin haltijakummitekoälyistä puhutaan, niin se on se yksi visio. Mutta se vaatisi jotenkin siis sen, että ihmiset niin kun tavallaan oppis asumaan tai olemaan sellaisessa kommunismissa. Kommunismihan ei toimi ihan vaan sen takia, että miten me käyttäydytään tavallaan, että meillä on se tarve vaikka statukseen. Niin, statushierarkiaan. Että okei, okay, että mä oon parempi kuin toi ja toi on parempi kuin mä. Okei, okay, mutta mä haluan olla parempi kuin toi, tai mä haluan päästä tuonne huipulle tai whatever se nyt onkaan. Että sit siitä tulee sellaista niin kuin sitä, että esimerkiksi minkä takia joku sitten vaikka haluaa tehdä sitten tota,
tai opiskella lääkäriksi sen sijaan, että se vaan niin kuin menisi kauppakassalle. Että koska se näkee siinä lääkärin työssä enemmän sitä sellaista prestiisiä ja tällaista näin, niin kuin statusta. Että okei, koska kun mä saavutan tämän statuksen ja toisaalta rahaa ja tälleen näin, niin mä saan tätä, joka on enemmän kuin mitä sitten se kaupallikassalla oleva naapuri. Tai niin kuin tähän tyyliin. Että mitä se sitten siinä kommunismissa tai tällaisessa edes haltiakummi tekoälykommunismissa, että miten se sitten oikeasti, mistä tulee sitten se, että mitä... Loppujen lopuksi se loisi meille 90-luvun niin kuin Matrix-hommassa niin kuin se Matrixin se Aki sanoo siinä, että me yritettiin tehdä kaikenlaisia utopioita ihmiskunnan, mutta kun ette te osaa elää, niin se nyt tehtiin teille 90-luvun loppu. Niin, että olisiko se toisaalta, että se tekoäly tarkoituksellisesti loisi sitten just sitä sellaista, että toisaalta varastoisi sitten niitä banaaneja niin kuin jonkun tietyn määrän sitten, että okei, nyt, hei, teille nyt ei riitä banaaneja siellä. Se varmaan tekisi samaa, mitä työnantajat yrittää tehdä työpaikoilla, kun pelillistetään ja saadaan, no pelillistäminen on niin iän kaiken vanha juttu, mutta niin puhutaan koko ajan siitä, että kuinka nuoret kaipaa pelillistämistä ja merkityksellisyyttä ja luodaan erilaisia tällaisia pikkupelejä. Varmaan se kehittäisi meille samanlaisia. No tuossa tulee mieleen se, kun Andrew Huberman sanoi, että niin luonnossa on tarkalleen yksi valuutta ja se on dopamiini. just se, että kun sä pelillistät jotain, sä teet niitä pieniä tavoitteita, jotka ne pystyy saavuttaa, niin sehän on just se, että se dopamiini nousee koko ajan, kun sä vet sitä tavoitetta kohti. Ja sit sä saat sen palkinnon. Ja sit taas sun pitää saada uusi tavoite. Ja se on sellainen... Ja kyllähän tuossa tekoäly on aika hyvin onnistunut, kun miettii, että kuinka helposti kännykkä tulee nykyään käteen. Siis se huomaamatta sulla on kännykkä kädessä, sä oot kattonut taas niin kuin jotain Instagramia siellä ja muuta. Vaikka sulla ei ollut aika mustakaan tehdä niin, sä vaan kaipasit taas vähän sitä dopamiinia jollain tapaa. No mullahan on sellainen tulevaisuuden visio, tai mä en muista, onko mä sun kanssa puhunut siitä. Ehkä mä oon puhunut, että tavallaan, että jos ajatellaan sitä, että miten sitten niin kuin... No ajatellaan nyt vaikka, että nykyään on nämä kaikki suoratoistopalvelut tyyli, että Netflix ja sitten sulle tulee sellainen fiilis, että nyt mä haluaisin katsoa jotain viihtyä, sä oot vaikka yksin himassa, nyt mä haluaisin viihtyä tässä näin, niin no okei, mä otan Netflixin ja katon sieltä, kelaan ensin 10 minuuttia, että no okei, mä katon ton nyt tosta noin. Ja sit sä katot sen ja sit sä nautit, sä oot sitä whatever niitä kemikaaleja nyt tuleekaan sitten. Mutta sitten... Tavallaan, jos ajattelee tekoälyä tuohon niin kuin ympättynä, niin sitten se olisi vähän niin kuin siis sitä, että tämä menee taas mun siihen visioon, että myös se tekoäly olisi sellainen niin kuin tavallaan integroitunut, että se olisi vähän niin kuin tällä, ei nyt mitään ourasormusta, mutta paljon kehittyneempää, että se mittaisi sitä, että okei, nyt on muuten dopaminit vähän vähissä. Niin sitten tavallaan se... Selleen, että sä et edes huomaisi sitä, kun se ohjaisi sut telkkarin eteen. Ja sen sijaan, että sulla olisi kaukosäädin, mitä sä ohjailisit, niin se suoraan alkaisi näyttämään. Ja se tekoäly suoraan generoisi lennosta sitä viihdettä sulle. Ja sitten... No mä oon siis räätälöityä. Just. Ja se olisi sitten toisaalta, että jos sä et olisi yksin, että sä olisi porukassa, niin sitten se olisi tavallaan... sellainen jonkinnäköinen, niin kuin... no itse asiassa ei välttämättä edes hirveästi tarvitsisi muuttua, koska toisaalta me ollaan kemiallisesti hyvin samankaltaisia, niin se, että okei, toinen piikkaa dopamiinista tämän verran ja toinen piikkaa tämän verran, niin se ei nyt niin hirveästi ole merkitystä, jos ei ollakaan koko ajan niin kuin ihan synkassa. Ja itse asiassa voi olla parempikin, että ei ole ihan täysin synkassa koko ajan. Mahdollista. Olemme tuosta puhuttu mun mielestä, tai sä oot ainakin tuonut ton esille jossain jaksossa. Joo. Saat olla se, kun me puhuttiin muutenkin niistä Petoton Life-viihteen muodosta, mitä periaatteessa tommonen niinku immersiivinen viihde just mahdollistaa. Joo. Mutta on silleen jänne juttu, kun miettii, että siis mulla itselläni on ollut tosi iso, mä vihaan termiä elämäntapamuutos, mutta siis semmonen, sanotaan, että mun elämässä tapahtui tosi iso asia, jota muut kutsuu elämäntapamuutokseksi. Mä en tiedä, miksi mä sitä kutsun. Voi olla, että mä kutsusin sitä ilmaisulla, että löysin itseni ja paikkani maailmasta.
Ja ennen sitä, niin mä mietin, että onneksi mä oon niin hyvä mun työssä, ja onneksi mulla on tää työ, kun en mä jaksaisi kotona sohvallakaan maata kaiket päivät. Nyt kun miettii, että jos mä saisin kenkää niin kuin töistä, mitä mä en saa, toivon mukaan, niin mä hyppäisin polkupyörän selkään. Mä polkisin yhden vuoden jossain tuolla pitkin poikin maailmaa. Todennäköisesti Espoota ympäri, kun en mä jaksa kauemmaskaan lähteä. Mut toteuttaisin itseni, nauttisin siitä, miltä kehossa tuntuu, kun mä liikun tuolla menemään. Tai mä lähtisin vaeltaa jonnekin. Tai lukisin. Tai ehkä mä kirjoittaisin. Mut löytäisin jotain muutakin merkityksellistä kuin sen työn. Mutta jotenkin mä en vaan aiemmin osannut, koska mä ajattelin, että työ on kaikki kaikessa. Ja koska mä painoin 40 kiloa enemmän ja mä en niinku jaksanut kävellä edes kilometriä kauppaan, niin mullehan se vaihtoehto oli maata sohvalla ja vetää opiaatteja niin paljon kuin vaan jostain saisi. Onneksi mä asun Tiistilässä, se ei voi olla hirveän vaikea löytää niin tarvittaessa. Kuitenkin. Siis mun kollega, joka harrastaa juoksemista, se asuu jossain ihan muualla Espoossa, mutta se silloin tällä, kun se juoksee jäätävän pitkin matkoja, se silloin tällä juoksee Tiistilän läpi, niin se aina sanoo, että siellä saa jännittää, kun täytyy pitää kellosta kiinni ja sit saa pelätä, että onko se Lenni tappelemassa tuolla jossain nurkalla. Mut kuitenkin ne... Mikähän se mun pointti oli, kun mä harhauduin Tiistilään? Pointti oli siis se, että todennäköisesti jos mä silloin 4 vuotta sitten olisin jäänyt työttömäksi, niin mä olisin kotona vetänyt viinaa siinä sohvalla. Ja se olisi ollut se ainoa vaihtoehto, mihin mä olisin ikään kuin kyönnyt. Aivan. Mutta sitten kun mä yhtäkkiä opinkin, että mä en ole kömpelö, kuten mulle aina on väitetty, ja että mä en ole epäliikunnallinen, kuten mulle aina on väitetty, ja koska muhun uskottiin, niin mä aloin uskoa itsekin siihen, että mä opin esimerkiksi kävelemään, juoksemaan, pyöräilemään, uimaan. Mä en ole vielä oppinut, mutta jonain päivänä mä ehkä opin senkin. Niin mä oon löytänyt ihan uusia tapoja toteuttaa itseäni. Ja mun on hirveän helppo tälleen heitellä, että joo, kaikki löytää tapoja saada merkityksellisyyttä elämään ja uusia juttuja. Mutta kyllä mä väitän, että pystyy. Kaikilla on potentiaalia löytää. Itse asiassa mulle tuli tuosta mieleen, että sehän toisaalta se olisi ihan, että meidän pitäisi vaan kasvattaa toisella tavalla. Että nykyäänhän koulu kuitenkin niin kuin kasvattaa meitä olemaan niin kuin niitä työläisiä. Kyllä. Että istuu hiljaa paikallaan ja näyttöpäätteen edessä ja kyseenalaistamatta mitään. Ja jos haluaa olla oikein anarko-marko. Mutta just se, että sitten toisaalta, että jos just ei ole tavallaan sellaista mitään, niin kuin, että no tekoäly hoitaa kaiken ja tekoäly robotit hoitaa kaiken, niin sitten no niin, no mitenköhän itse asiassa, onkaan koulullakaan edes sama, että no luultavasti yleensäkin mikä se koulu olisi sitten, se olisi luultavasti paljon epästrukturoidumpi. Koska ei niin, olisi luultavasti niin, tarvetta. Niin, olisiko ehkä parempia tapoja oppia kuin se, että ihmiset on samassa pienessä tilassa keskenään? Hyvinkin on. Mutta siinä on tosiaan siis se sosiaalinen aspekti. Ja sosiaalisaatio on ihmiset tärkeä. Ja musta tuli vaan mieleen tästä niinku koko Aki-hommasta. Muistatko, kun me puhuttiin siitä, mikä se nyt on se efekti, mikä tulee siitä, että nämä niin kuin liian ihmisen näköiset robotit grippaa sua. Siis toi uncanny valley. Uncanny valley, tiedätkö sä tämän? En tiedä. Eli idea on se, että jos sulla on niin kuin robotteja tai vaikka niin kuin animaatioita, että kun ne lähestyy ihmistä, niin ne muuttuu sitä niin kuin tavallaan viehättävämmiksi. Mutta sitten kun ne menee tarpeeksi ihmisen lähellä, mutta ne ei ole kuitenkaan ihmisiä, niin siitä tulee semmoinen, niin kuin, että se yhtäkkiä romahtaa se, että kuinka paljon sä siihen pystyt tavallaan samastumaan. Että siitä tulee tosi creepy. Ja me puhuttiin yhdessä vaiheessa, että voiko sen uncanny valleyn loppujen lopuksi ylittää, voiko tehdä semmoisen, vähän niin kuin Data on se Androidi, tai siis se Lore, se sen veli oikeastaan, jolla on se emotion chippi, että sitä ei enää tietyllä tavalla erota ihmisestä, koska mä oon sitä mieltä, että ei voi, koska mun näkemyksen mukaan ihmisellä on sielu, ja me tunnistetaan toisissamme se elämänvoima, mitä niissä koneissa ei koskaan voi olla, ja Jouko oli vähän enemmän sitä mieltä, että se voisi olla mahdollista ylittää. Mä näen, että sillä ei ole mitään tavallaan
estettä. Niin. Siis mitä mä yksi päivä ajoin pyörällä töistä kotiin, 7,56 kilometriä. Puolesvälismatkaa näin Starshipin semmoiseen Alepa-robotin niin kuin liikennevaloissa, kun ne jämähtää niihin, jos siinä on se jalankulkijoiden, että pitää painaa painiketta, että niin, se valo vaihtuu, kun ei sillä robotilla ole käsiä. Niin siinä se oli. Mä pysähdyin ihan pyörällä, mä jäin katsoa sitä ja miettiä, että mitenhän se aikoo ratkoa tämän ongelman. No ensinnäkin tehty, nehän on valkoisia laatikoita, mutta niissä on pyöreät muodot, niissä on vähän silmiä, ei ne näytä silmiltä, mutta siinä on semmoinen etupaneeli, joka antaa sen fiiliksen, että ihminen ajattelee, että tuolla se varmaan katsoo, että tuolla varmaan kamerat. No ei siellä, no joo, kamerat periaatteessa, mutta siis ei semmoiset kamerat, kun me kameroina ajatellaan. Mutta kuitenkin jäin tuijottelemaan sitä ja pohdiskelin tätä. Auto ajaa, pysähtyy liikennevaloihin, sieltä nousee matkustaja, joka painaa robotille sitä jalankulkijoiden painiketta, menee takaisin autoon ja auto jatkaa matkaa. Eihän me tarvita edes ihmisen näköisiä robotteja mihinkään, niin. Kun me autetaan niin tollaisia vähän söpöksi muotoiltuja valkoisia laatikoita, jotka kulkee kaupungilla. Se on riittävän inhimillinen ihmisille. Niin, itse asiassa. Mut ajattelee, se, niin, mutta siinä ei tuosta ankaan niin väliä, kun sä yrität näytellä ihmistä. Niin, niitä, toi voi itse asiassa ollakin, että me ei edes että haluta lähteä tuohon, koska sillä tavallaan saavutetaan, niitä, että saavutetaan parempi sillä, että on just se joku söpö anime-tyttö tai whatever, mikä sitten niin kuin on. Mikä on se japanilainen versio tästä aiheesta. Niin. Just, joka on sitten se tavallaan niinku se, että no ajatellaan se nyt vaikka, joku oli joskus puhetta just sitä, että on vaikka niinku vanhustenhoito tai joku tällainen, että siinä pitäisi olla tavallaan se ihmisen, niin että miten jos se olisikin robotti, mutta se ei olisikaan näyttäisi suoraan ihmiseltä, vaan että just joltain puputytöltä. Tai, mä oon nähnyt niitä. Tai whatever, kissa, että sillä on niinku vähän kuin tämmöinen piirroskissa, joka tavallaan sitten niinku niiden vanhusten kanssa hengää tavallaan. Mä oon nähnyt niitä siis palvelurobotteja, kun japanilaisissa vanhainkodeissa niitä käytetään jonkun verran. Ja siis nimenomaan ne ei ole sitä varten, että ihmiset tosiaan interaktioinnin kanssa, mutta ne tekee just kaikkea tuollaista manuaalista niinku perussiivoamista, ruoan tarjoilua ja tämmöistä. Niin, että niille hoitajille, joita on yhä vähemmän ja vähemmän ihmishoitajia, niille jää yhä enemmän ja enemmän ne duunit, missä niiden ihmisten kanssa ollaan tekemisissä. Tuolla Saksassa on, se on kyllä japanilainen robotti, mutta Saksassa mä tiedän, että Euroopassa käytetään semmoisia, mikä se nyt on se hylkeenpoikana? Norppa-robotti. Joo, mä nähdään siis kuutti on norppa-poikana. Semmoinen kuutti. Kuutti-robotti, joo, siis itse asiassa hauskaa on se, että meillä on tulossa vieraaksi Michael Laakasuo, joka on just tutkinut tätä asiaa, että miten ihmiset suhtautuu näihin söpöihin robottieläimiin jossain vaiheessa tässä tällä kaudella. Mä halusin vielä tuosta sun elämänmuutoksesta kysyä siis ihan sen takia, että se on aika niinku siisti. Itse asiassa katsojille tiedoksi, miten Lenni päätyi istumaan tähän meidän casting couchille. me oltiin samassa Green ICT-seminaarissa ja Lenni piti siellä esitelmän tästä elämänmuutoksestaan. Ja se oli jotenkin hyvä, kun sä siinä lopussa sit sanoit jotain sen suuntaista, että joku sun kaveri oli kysynyt tai joku sun työkaveri oli kysynyt, että kuinka monta omaa kuvaa sulla on siinä esityksessä ja kuinka monessa niistä sulla on vaatteet päällä. Se oli hyvä, että tipautti kyllä kaikki muutkin siinä yleisössä ihan hyvin, mutta et siis 4 vuotta sitten, kun sanoit, että sulla alkoi toi. Mä korjaan pari asiavirhettä. Okei, anna tulla. En ollut puhumassa tästä muutoksesta, vaan se oli vaan semmoinen narratiivi, joka liittyi siihen, miten ihmiset yhdessä ratkoo isot globaalit ongelmat. Ja yhdessäkään kuvassa mä en ollut täysin ilman vaatteita. Mulla oli vähintään alushousut päällä. Hyviä täsmennyksiä. Ja siis kyllä joo, ymmärrän tämän sun ensimmäisen pointin nimenomaan, että se ei tarkoituksena ollut kertoa sun. Jälkimmäistä et ymmärrä, että miksi mulla oli ne alushousut jalassa, mutta jos mulla ei olisi ollut, niin ymmärtäisit kyllä. Joo, ehkä ymmärtäisin. Voi hyvin olla. Anteeksi, sulla oli joku järkevä kysymys tähän. Mä oon pahoin, että mä pilasin sen. Mikä sut sai lähtemään siitä sohvalta juomasta sitä kaltsua ja käymään siellä kävelyllä tai lenkillä?
Tämä oli vaan tarkoitus taustattava asia sille, mutta tota... Sitä on pohdittu. Joo. Eri kokoonpanoilla. Tai yhdellä ja samalla kokoonpanolla, mutta eri tilanteissa. Kyllä. Ja vastausta en tiedä. Todennäköisesti kuoleman pelko. Joo. Se, että mä olin siihen saakka elänyt kaikille muille paitsi itselleni ja vähän väsynyt siihen. Ja jos kuoleman pelon yhdistää ajatukseen, että ei tätä kyllä jaksa enää elääkään, niin siinä on niin omituinen ristiriita, että jommankumman on niin kuin muututtava, jotta tämä voisi jatkua joko hautaan tai eteenpäin. Aivan. Mutta mulla ei ole semmoista selkeää vastausta. Todennäköisesti se oli vaan väsymys ja no ehkä se kuoleman pelko, että alkaa olla jo kamalan vanha, eli melkein 40 silloin. Ja miettii sitä, että nyt on niinku, no mä en tiedä kuinka pitkäikäisiä meidän suvussa ollaan, että mun isoäiti eli 90-vuotiaaksi, mutta kaikki on, muut on kuollut viinaan tai tapettu tai kuollut syöpään, niin ouch. Voi olla yllättävän matalakin keski-ikä, tai keskimääräinen eli-ikä. Mutta nelikymppisenä niin vähintään puolessa välissä on jo. Kyllä. Niin sit siitä alkaa miettiä, että tätä ei ole enää kuin saman verran jäljellä. Niin. Et joku tämmöinen tosi muutkin kaikkien asioiden yhdistelmä. Ja se, että siis, kun sähän sanoit, että et nimenomaan kun se sun, sä halusit esitellä sitä sun muutosta niin kun metaforana sille tai tämmöisenä niin kun välineenä sille, että miten me voidaan yhdessä ratkoa, niin sehän et yksin tehnyt sitä ei muutosta. Todellakaan. Joo. Yksin mitään ei olisi tapahtunut. Ja mä yritin yksin. Se oli tosi ponneton yritys. Mulla on aika rankka koulukiusaamistausta, joka eskaloitu liikuntatunneilla. Niin jo pelkkä stadiumiin astuminen ja se hemmetin semmoisen urheilukumin lenkkareitteen whatever onkaan se kamala haju, niin se jo palautti mieleen niitä koulumuistoja. Niin mä totesin, että mä tarvitsen onko semmoisen, mitä voi tehdä yksin. Juoksemista voi tehdä yksin, siitä voi tehdä pimeällä metsässä, kukaan ei näe. Ja se on turvallista. Niin kokeilin juosta ja työkaverit oli sanonut, että se on vielä helppoa, että juokset yhden lyhtypylväs välin, kävelet seuraavan. Kun mä en jaksanut juosta edes yhtä lyhtypylväs väliä, niin mä tajusin, että mä en osaa edes juosta. Että nyt mä tarvin apua. No, mä löysin yhden valmentajan, sovittiin tapaaminen. Tämä menee taas kategoriat, mikä on sattumaa ja mikä ei. Sovittiin tapaaminen Kampin keskukseen, ja et jutellaan, että mikä se valmennussuhde voisi olla, miten se toimisi käytännössä, mitä maksaisi ja näin. No, mä ajattelin, menin sinne kyllä hyvissä ajoin, koska en pidä yllätyksistä. Halusin katsoa kaikki paikat ennakkoon ja olla se, joka pystyy kontrolloimaan tilannetta. Näin kun hän tuli sinne, tunnisti välittömästi, että tuo se on. Ja mietin, että nyt mä pystynkin lähteä tästä, että tämä oli tässä. Mutta enhän mä voinut, kun ihminen toinen niin kuin skannaa siellä. Silleen väkijoukkoa silmillä ja etsii jotakuta, niin en mä voinut tehdä ohareita. Pakko mun oli mennä. Juttele ja sitten seuraava, en mä muista kauan me siinä juteltiin, mentiin kahvilaan siitä, niin sanotaan, että maksimissaan puoli tuntia, niin sen puoli tuntia mä yritin vaan miettiä kohteliasta tapaa sanoa, että me ei tulla enää ikinä näkemään, mutta oli hauska tutustua. Ja hän ehdotti mallia, jossa kerran viikossa treenataan yhdessä, sitten tekee mulle ohjelmaa, tsemppaa pitkin matkaa ja näin, ja ilman irtisanomisaikaa, että ihan milloin vaan voi sanoa, että tämä ei nyt toimi. Ja mä en kehdannut siinä sanoa hänelle, että tämä ei toimi edes nyt, että en lähde tähän, vaan yritin pelata itselleni aikaa. Että mä vielä mietin tätä, niin hän turhautui niin paljon, että puuskahti, että mikä sua tässä vielä mietityttää. Se tuli jotenkin niin sydämestä, niin turhautuneena, että mä ajattelin, että ei hitto, tämä on tolle tosi tärkeää. Että kyllä mä nyt yhden kerran voin käydä yhteistreenissä. Tavattiin sitten eka yhteistreeni niin Eltsussa eläintarhan kentällä ja siellä taas sanoi mulle, että näytäs miten sä juokset. Niin siitä muutama sekunti myöhemmin sanoi, että kuule Lenni, me opetellaan ensin kävelemään. Ja joka kerta alussa, kun mä sinne lähdin viikon yhteiseen treeniin, niin matkalla mä päätin, että nyt mä sanon, että tämä ei enää jatku. Että mä en halua tätä, mulla ei ole rahaa tähän, tästä ei tule yhtään mitään ja mä en opi edes kävelemään. Tämä on täysin ajan hukkaa kaikille. Mutta en mä vaan saanut sanottua. Yhtäkkiä kävi niin outoa, siis se
jatkui varmaan vuoden ennen kuin mä sain kalenteriin sijoitettua ekaa kertaa itselleni ihan aikaa liikkumiseen keskelle arkea. Että yhteistreeneissä mä olin aina hyvissä ajoin, mä olin aina siellä etuajassa, mutta sitten mä skippasin kaiken, mitä me oltiin sovittu, että mä käyn arkisin kävelemään joku puoli tuntia, kun ei mulla ollut aikaa. Mä oon kiireinen, mä oon osakeyhtiössä tärkeä johtaja, mulla on hirveästi tärkeitä päätöksiä tehtävänä ja pitkiä päiviä. Niin mä sain sitten vihdoin lopulta sijoitettu ihan arkeenkin sitä liikuntaa. Mutta se mikä tässä oli se juttu, mihin sun kysymys liittyy ja mikä oli se iso juttu, niin hän oli mun elämän ensimmäinen, joka usko, että mä oon oikeasti liikunnallinen, kunhan mä vaan löydän sen mun oman jutun. Ja esimerkiksi liikunnanopettajat, mulla on käynyt tosi huono tuuri liikunnanopettajien kanssa mun elämän aikana, että ne on ollut susisurkeita, ketjupolttajaa ja kaikkea tämmöistä, jotka vaan jätti lapset niin kuin yksinään sinne, että liikkukaan nyt siellä salissa. Ja, kaikki tietää, miten hyvin siinä käy. Kyllä. Mä oon kuullut paljon semmoisia kommentteja, että mä oon kömpelö, mä oon lihava, ei susta ole liikkumaan, ei susta siihen tähän. Niin löytyi yksi ihminen, joka uskoi siihen, että mä pystyn kyllä, kunhan mä vaan pikkuhiljaa opettelen ja harjoittelen ja teen toistoja, luonnon rutiineja. Vaikka tuntuu, että se ei johda mihinkään, vaikka tuntuu, että tästä ei tule mitään, niin sen kun teet. Ja kun joku uskoi muuhun, niin mä aloin itsekin uskoa siihen juttuun, mikä on vähän niin kuin johtamista. Syntyi se yhteinen visio ja se yhteinen tavallaan matka, jota sitten tehtiin siinä. Ja sitten alkoi tapahtua yhtäkkiä hirveän isoja asioita. Että sitten tuli se hetki, kun mä kävelin karhunkierroksen 80, no se oli paljon enemmän kuin se karhunkierroksen virallinen matka, koska mä ja mun ystävä eksyttiin siihen loppupuolella, niin meillä tuli vähän pidempi karhunkierros kuin muilla. Mutta meillä meni joku 32 tuntia siihen, mikä sisällä tai vielä yöunet, mikä on oikeasti aika hyvä. Tai sitten mun elämän ensimmäinen juoksukilpailu, jossa mä juoksin puolikkaan. Tunti 5:03, mikä ihan jäätävän kova aika mun ikäisellä. Siis maratonin, puolimaratonin. Puolimaratonin, joo. Joo, se on kova aika. Kyllä. Siis oikeasti. Tai sitten mun elämä ensimmäinen triathlon kokeilu. Mä osallistuin Kuusijärvellä semmoinen kokeile triathlonia sarja, jossa uitiin joku 300 metriä ja pyöräiltiin, olisiko ollut 20 kilometriä ja juostiin 5 kilometriä. Jo se, että mä selvisin hukkumatta, oli tosi kova saavutus. Ja vedestä noustessa mä olin kolmanneksi viimeinen, mutta koska mä saan pyöräillä ja juosta, niin mä olin maalissa 9. Ja se oli mulle itselleni tosi iso juttu, että triathlon on ihan mahtavaa. Nyt pitää vaan opetella uimaan, niin mä voin pärjää tässä oikeasti kohtuun hyvin. Tämmöisiä ihan uusia juttuja, vaan siksi, että yksi täysin satunnaisesti tapaamani, ihan sattumalta tapaamani ihminen, niin usko muhun. Ja muutti kokonaan sen, miten mä uskon itseeni. Ja hassuahan tässä on se, että se ei loppunut tohon, vaan ihmiset mun ympärillä on alkanut uskoa enemmän itsensä. Koska en mä osaa selittää, mistä se tulee, mutta mä oon sitä alkanut tsempata eri tavalla, alkanut jakaa tätä uskoa niin kuin toiseen ihmiseen. Yhtenä esimerkkinä mun parturi, joka yhtäkkiä päättikin ryhtyä laulajaksi ja on tehnyt musiikkivideon, se on lapsesta lähti haaveilla. Ei johtunut minusta millään tapaa, mutta sattumalta tämän saman matkan aikana. Ja kerran sanoi, että kiitos, että sä oot aina tsemppanut ja uskonut. Onhan toi nyt hirveän hienoa, mitä siitä syntyy niin kuin uutta, kun me uskotaan toisin, me tehdään yhdessä, eikä keskenämme kilpaillen asioita. Ja mun mielestä tota pystyy mallintaa myös yhteiskunnan ongelmien ratkomisessa tai yhtiön johtamisessa tai arjessa tai yhtiöiden yhteistyössä keskenään. Että miksi yhtiöitäkin pitäisi kilpailla jotakin verisesti, miksei tehdä yhdessä asioita, tueta toinen toisia. Ja se on jännää itse asiassa, yrittäjäthän useasti harrastaa jotain nimenomaan, missä ylitetään itseä. Se pointti, että sä harrastetaan urheilu, niin kuin tämä kävi yhdessä yrittäjätapahtumassa, se oli se akateemisten yrittäjien tapahtuma, missä mä en muista enää kuka se kaveri oli, mutta se oli tämän suomalaisen ison kartonkin pakkaustehtaan tai sen firman toimitusjohtaja. Se just kertoi siitä, että se oli juossut 7 maratonia 7 mantereella 7 päivään tämän niin kuin challengein. Ja ei yhtään tavallaan yllättänyt, että se on tämmöinen tyyppi. Ja se puhui niistä just samoista asioista, just vertaisi sitä niin kuin liikkumista ja tätä. Mutta toi just mitä sä sanoit, että miten niin kuin yhden ihmisen esimerkki aiheuttaa semmosia niin kuin aaltoja.
Kyllä. Tavallaan, että se meidän elämä, jos kukaan ei tee muutoksia siinä, sehän on sellainen vedenpinta, jos ei tapahdu mitään, mutta sitten kun yksi ihminen yhtäkkiä tekee jonkun muutoksen, lähtee ne alut tulee. Se ihan oikeasti, niin kuin, ja niin kuin mun näkemys on se, että me ei tietyllä tavalla voida saada muita ihmisiä muuttua vaikka puhumalla tai tekemällä jotain niin kuin, tai muuta. No okei, voi motivoida vähän rahalla, niin kuin on puhuttu ja muuta, mutta se pääosin niin kuin tapahtuu sillä, että sä näytät esimerkkiä, etkä painosta, etkä tuomitse sitä toista, vaikka se ei tekisi mitään. Ja just toi, että sä uskot muihin ihmisiin. Se on ihan älytöntä, miten niin kuin musta tuntuu, että tästä tämmöinen, jos tiedätte itse kehitysbisneksen, mikä on nykyisin kasvanut isoksi. Musta tuntuu, että iso osa siitä on vaan se, että se tyyppi on semmoinen, hei mä uskon sun. Kyllä. Sä maksat jollekulle, että se sanoo sulle ton. Koska meillä kaikilla on tarve siihen, että joku uskoo meihin. Niin, tai siis tossakin, jos ajattelee, ketkä ovat sitten tuollaisen, tai asiakkaita siihen, että joku tulee sanoa, että mä uskon sun. Ne on niitä, kelle kukaan ei aikaisemmin sanonut. Jep. Tai ei tarpeeksi ole tullut sitä. Esimerkiksi perheestä tai muuten niin kuin sitten yhteisöstä ympärillä ei ole tullut tai sitä. Tai just opettajista tai jostain. Niin. Kyllä. Niin. No mun liikunnan opettaja kutsui kuunnella luokalla bratwurstiksi, että mä luulen, että me ollaan aika samassa kerrossa tässä asiassa. Ihan älytöntä tietyllä tavalla, että niinku tyypille, jota pitäisi kaikkein eniten kannustaa liikkuu, sillä sanotaan, että sä oot se bratwurst, joka ei niinku kuulu tänne. Missä meillä on mennyt opettajan koulutus pieleen? Jep. Takaisin tauolta. Oli tänne puhe. Taas mustan no. Aukon gravitaatioon. ehkä me ei puhuta, että mitä kaikkea me tuossa tauolla ihan kaikesta, mitä ei puhuttu, mutta tota, ehkä tuo what happens in tauko, stays in tauko, kyllä. Mutta siitä huolimatta mä oon ihan kiitollinen, että saan olla täällä vieraana sohvalla. Kyllä. Ja tuota, me ollaan kiitos, että mä saan olla sun vieraana. Mutta hei, tota, itse asiassa me puhuttiin myös ihan mielenkiintoisesta asiasta, siis siitä, että kun sun koulutustaustassa sä oot tutkinut asioita, millä voi saada ihmisiä positiivisen kautta. Että tähän melkein liittyy siihen sun omaankin elämäntapamuutokseen jossain määrin, että positiivisen kautta. Kyllä. Ja myös siihen, mitä sä puhuit itse johtamisesta. Niin toi, kun se lähti just siitä, että niinku kaikki, jotka on pitänyt kotibileitä, tietää se, miltä WC näyttää kotibileiden jälkeen. Ne ihmiset, jotka käy sun luona vieraan, jos ne kävisi yksi kerrallaan sun luona vieraan, se WC olisi ihan täysin siisti. Mutta sitten jostain syystä, kun ne on 30 hengen porukas. Se ilmiö on mielenkiintoinen. Ja sitten sit sanoit, että Hollannissa niinku pisuaareihin, mikä se oli, kärpästarra? Joo, pisuaarin pohjalle laitetaan kärpästarra, niin miehet tähtää paljon paremmin. Lattiat pysyy puhtaan. Siis tämmöisellä ei millään sanktiolla, vaan ihan yksinkertaisesti, no onko tämä pelillistä, mistä mitä tämä on, niin saadaan homma toimii niin kuin sen kuuluskin toimii. Mä oon nähnyt niitä tähtäimiä nimittäin jossain niistä. Joo. Siellä. Kyllä. Ja kyllä on pakko myöntää, että heti kun sinun tähtäin, niin mihin sitä tähtää? Joo. Eihän siihen tarvitsisi, kun näissä jossain huvipuistoissa on se, missä ammutaan sellaisella suihkuun, että se vastaava peli sinne, että nyt Pisteet kertyy. Mitä enemmän saat pissattua oikeaan kohtaan, sitä enemmän saat pisteet. Kyllä. saat ilmaisen kondomipaketin, jos saat yli tuhat pois. Että ei siitä tarvitse edes tuommoista antaa. Musta tuntuu, että ne pisteet riittää, kun ihmiset on semmoisia kohdia. Siihen voisi vielä pyytää maksuun. Että kun laitat kolikon tuohon, niin saat käyttää tätä ja pelata, niin kerätä näitä pisteitä. Tai toisaalta sitten niin kuin on näitä maksullisia vessoja. Julkisia vessoja, niin sitten se olisi vähän niin kuin sit se, että toisaalta se olisi vähän niin kuin sitä, että okei, se maksat toisaalta myös, tai no okei, se on tietenkin se vessamaksu, mutta että sitten, tosi no, naisten vessoihin sitten pitäisi, no, tai sitten ehkä niiden pitäisi olla vain ilmaisia. Mutta ei naiset kyllä niin kuin sotke ihan samalla tavalla kuin musta tuntuu miehet. Se on musta jännä, kun mä olin aikanaan Kuopiossa yliopistossa opiskelemassa, niin yliopiston lehdessä sitten tehtiin artikkeli vessojen kunnosta kampuksella.
niin yksi iso ero oli se, että naisten vessoissa ei ole käytännössä mitään seinämaalauksia, ja miesten vessoissa jostain syystä ne on täynnä niitä. Ne on niin täynnä niitä, että Helsingin yliopisto laittaa niihin oviin, niin kuin pyttöä vastapäätä oleviin siihen, niin siis paperit. Siellä on niin kuin vuorattu paperilla se, ettei ihmiset piirtä suoraan siihen oveen, vaan ne piirtä siihen paperiin. Olisiko se vielä niitä sellaisia, kun ne tähän niitä esittelytaulu, missä voi repästä sen yhden pois, että sellaisia, että flappitaulu. Nämä on nyt vähän tylsiä piirroksia. Oli uusi tilalla ja sitten... Mutta ihan oikeasti. Oikeasti siis se, että eihän niinku... Toikin on niinku hyvä ratkaisu siinä mielessä, koska ei se kielto tule toimii kuitenkaan. Niinpä. Se on ihan sama, kuinka paljon sä laitat niitä lappuja sinne, että ethän piirrä seiniä ja muuta. Se on ihan sama, mutta toi on tavallaan positiivinen teikki siihen. Vielä jos haluaisi tuoda jotain lisää, niin heitä ne onko sinne niinku WC-tä vastapäin sinne käytävään seinälle silleen, että no tässä on mitä jätkät on saanut aikaiseksi. Mutta ehkä ne on liian rajuja ja rivoja siihen, kun tietää, mitä miehet piirtää noin keskimäärin. Se olisi aina, että viikon piirustukset tai kuukauden parhaat. Jep. No joo, mutta sitten toi on yksi, ja siis sit sä mainitsit sen autoveroesimerkin Englannista, se oli mulle uusi. Koska no, Suomessa kaikki maksaa tosi kiltisti veroja, koska meillä on tämä verot ja kuolema muutenkin. Niin kuin, ja meidän verokarhu on yhtä aikaa hyvä viestimään ja yhtä aikaa hyvä viestimään, mitä tapahtuu, jos et maksa veroja. Itse asiassa Suomessa verottaja on muuttanut hirveän paljon. Mä kuuntelin niiden tietohallintojohtaja tai mikä titteli ikinä olikaan niin yhdessä seminaarissa. Niin niillä oli muuttanut mindset ihan kokonaan. Sen suhteen, että mihin pitää kehittää digitaalisia palveluita. Verottajalla on ihan jäätävä hyvät palvelut, niin kuin digitaaliset palvelut, ja neuvonta toimii. Niin se oli muuttunut niillä, että aiemmin niiden henkilöstöä oli käytetty todella paljon niiden jäljittämiseen, jotka huijaa veroissa. Kunnes ne oli niin kuin muuttanut sitä ajattelua, ne oli tajunnut, että suurin osa ihmisiä haluaisi maksaa verot, jos osaisi. Että iso osa niitä tavallaan veronkiertojuttuja, mitä on ollut, niin on perustunut siihen, kun ihmiset ei ole osannut, ei ole tiennyt, on ollut joku muu syy. Ja sitten on ollut niin vaikeaa asioida verottajalle, että on pitänyt jonottaa, siis oikeasti jonottamalla jonottaa mäkin muistan jonottaneeni verottajaa. Joo, samoin. Toimistossa. Ne muutti sitä niin, että ne alkoi palvella niitä ihmisiä, jotka haluaa maksaa veronsa. Ja siitä lähti tämä, että kuinka hyvin niillä toimii nykyään digitaaliset palvelut. Ja kuinka sitä on pyritty automatisoimaan, että se olisi mahdollisimman vaivatonta ihmisillä. Siis oma verohan on ihan loistava palvelu. Joo, ei mukaan niinku tarvii oikeastaan, tämän nyt kun ei on tehnyt niin paljon etänä, niin ei tule käytyä, niinku, ei tule työmatkoja selleen, niin ei tarvitse mitään niinku kilometriä lisätä. Niin sen jälkeen, niin itse asiassa just, olisiko se nyt sen ekan kerran jälkeen, kun mä laittoin sinne työhuonevähennyksen tai sen, niin se on tullut nyt sinne automaattisesti. Että mun ei ole tarvinnut muuta kuin, että kliks, jaha, ja se on siinä. Ja okei, verot hoidettu. Ja tosi simppeli, yksinkertaista, ei mitään ongelmaa missään. Joo. Kyllä. Jep. Ja se, että ihmisille voi niin kuin just ton positiivisen kautta itse asiassa tehdä enemmän. Ihmiset tietysti on niinku loss averse. Mitä se on niinku suomeksi? Siis välttelee niinku tappioita enemmän kuin ne haluaa voittoja. Mutta siitä itse asiassa piirissä on sanonut ihan loistavasti sen, että sä voit kuolla vain kerran ja absoluuttisesti. Ja sä et voi koskaan voittaa niin paljon kuin se yksi kuolema on siinä toisessa vaakkuvissa. Se on pakosta niin evolutiivisesti mennyt siihen, että me ollaan loss averse. Mutta et se, että et just kun puhuttiin siitä, että kun on se yksi ihminen, joka uskoo suhun. Ja just se, että et on se tarina, jota myydään esimerkiksi, niin kun, jos olet katsonut verottajan somemainontaa. Mä en muuten olisi törmännyt tähän, mutta Jannika näytti mulle niitä. Ja mä olin vaan silleen, että no on muuttunut muuten. Se ei ole enää sellaista, niin kuin just, että siellä on se suunnilleen poliisin miekka silleen, että maksa verot tai tulee turpaan. Vaan se on tosiaan aika niin kuin jännää, ja siis miten se on niin kuin engaging. Ja toi on surullista, että toi on tajuttu vasta nyt. Koska jo
Siis kymmeniä vuosia sitten rottakokeissa huomattiin, että rotat, joita palkitaan oikeista asioista, toimii, oppii nopeammin kuin rotat, joita rangaistaan vääristä asioista. Ja silti hirveän moni asia meillä perustuu rankasemiseen. Jep. Et jos miettii, mitä lukee jossain, no vaikka Sporassa jotain, että ei saa sitä ja älä juo alkoholia ja muuta, niin me lähestytään aina kieltojen kautta. Että me ei lähestytä positiivisen kautta kovinkaan usein ihmisiä, kun halutaan aikuisia kasvattaa. Tai työpaikalla, kuinka direktio-oikeutta käytetään. Koska työntekijä on lähtö ja laiska ja tyhmä ja haluaa vaan niin kuin kusettaa työnantajaa. Niin kehitetään kaikkea kontrollia ja sääntöjä ja ihan ihme touhuu. Sen sijaan, että no nyt mä menen taas tähän johtamiseen, mutta se vision kautta johtaminen ja positiivisten asioiden palkitseminen, kannustaminen niihin, niin sehän on se, mitä ihmiset oppii paremmin sen kautta kuin rankaisemalla. Ja mikromanagerointi on pahinta, mitä mulle on tullut vastaan työelämässä. Kyllä. Se on kaikkein hirvittävintä, kun sulla on joku, joka koko ajan vähän niin kuin vahtaa, mitä sä teet. Sitten kun mulla on annettu löysää, todettu, tuossa on sun tavoitteet, tee miten haluat ne, niin yleensä ne kaikki täyttyy. Kyllä. No tuossa on just se tavallaan, kun siis, että jos tulee töihin pelkästään rahan takia, niin sitten on vähän sellainen turha odottaa sellaista itseohjautuvuutta, niin kuin, tai, koska sitten se niin kuin, tavallaan, jos ei ole mitään motivaatiota tavallaan tehdä sitä itsetyötä, tai et ole mitään mielenkiintoa siihen itsetyöhön tai sellainen, tai se, muutenkaan, niin kuin, että sä et koe sitä millään tavalla palkitsevana, niin sittenhän se on vähän just sitä, että okei, että mä nyt istun tässä vaikka koko päivän paikalla, niin tekemättä yhtään mitään, jos ei kukaan tule sanomaan, mitä mun pitää tehdä. Mutta sitten jos sulla on niin kuin se, että sä näet siinä jotain järkeä, tai mikä tahansa se onkaan, mikä motivoi sut niin kuin silleen, että no, se on kiinnostaa jossain määrin niin kuin se. Niin sit se on hyvä just se, että tavallaan, että sitten ei ole sitä kukaan niin kuin koko ajan niin kuin sanomassa, että okei, teppä nyt tää vaan että annetaan just silleen, että okei, tässä on nyt nämä hommat, että teppä ja mielellään tässä aikavälissä. Niin sitten sä itse pystyt parhaiten niin kuin katsomaan, että okei, no mä aloitan tästä näin ja sitten niin poispäin. Ja sitten jos siihen yhdistää vielä esihenkilön, joka sanoo sulle, että mä uskon suhun ja mä luotan suhun, että hoidetaan tämä homma, niin sillä on ihan jäätävä vaikutus. Tosi paljon kovempi vaikutus kuin jos se sanoo, että saat 50 euroa bonarina, kun tämä homma on hoidettu viikonloppuun mennessä. Että kyllä se ihminen vaan toimii niin, että kun mä olin Stokkalla töissä, myin herkussa leipää, niin Stokkahan maksoi ihan täysin työehtosopimuksen mukaista liksaa. Päinvastoin kuin Keskolla, jossa sun oli mahdollista saada, jossa oli, niin kuin teit sun työt hyvin, niin sä sait parempaa palkkaa kuin työehtosopimuksen mukaan, koska se kauppias halusi maksaa enemmän. Ja Stokka ei vahingossakaan maksanut enempää. Sitten tuli kielilisi, jossa osasit jotain kieltä siihen päälle, ja sekin kontrollin ja kielikokeiden kautta. Siellä saatiin asiakkaille todella hyvä palvelukokemus sillä, että kaikki oli ylpeitä siitä, että ollaan Stokkalla. Ei me olla mistä tahansa kaupassa, vaan me ollaan Stokkalla töissä. Ja ainoa, joka nykyisessä kilpailutilanteessa erottaa Stockmannin muista, on erinomainen asiakkaan odotukset ylittävä palvelu. Ja tämä oli ihan sanasta sanaan suora kopio nyt uuden stokkalaisen käsikirjasta, joka opetettiin Uskussa, eli uuden stokkalaisen kurssilla. Mä muistan sen 20 vuotta myöhemmin. Ja mä olin ihan hemmetin ylpeä siitä, että mä oon nimenomaan Stokkalla töissä, että mä joka päivä teen kaikkeni, jotta asiakkaan odotukset ylittyisi. Ihan vaan työehtosopimuksen mukaisella sillä pienimmällä mahdollisella liksalla, mikä maksettiin. Koska uskottiin siihen nimenomaan. Tuo kuulostaa vähän sellainen. Musta Stokkalla on tietysti historiallinen maine. Joo, mutta et siis sellainen, että siinä on niinku siis sellainen helvetin hyvin myyty tuo niin kuin työntekijöille, että sä saat kuitenkin sitten minimiliksaa, mitä voidaan maksaa, mutta että sä syystä X, Y, Z, niin annatkin sitä paremmallisen palvelua vähän niin kuin. Kyllä. Ja toihan ihan samahan tekee S-ryhmä, nehän maksaa vaan tessin mukaan. Kesko maksaa käytännössä vaan tessin mukaan, mutta sitten kauppias voi siellä, jos haluaa, niin jollekulle maksaa enemmän.
toihan alana siinä mielessä mielenkiintoinen esimerkki, että siellä on vakiona vaan se TESin mukainen liksa. Mm. Ja sitten luotetaan, että liitto neuvottelee siihen jonkun kivan korotuksen joskus. Jolloin se varsinainen kilpailuetu tai se tuottavuusetu, mikä syntyi, niin sehän pakko luoda. Firmat luo sen tuota kautta. Ei ne sitä palkoilla luo. Yksi on kanssa, mitä mä oon kiinnittänyt huomioon, on valtion duunit. Että just IT-alalla, niin mitä mä nyt uvikseen joskus katsoin jotain, niin kun niissä on se, että mikä on se taulukkoliksa, ja sitten siinä on joku, että olikohan se, niin kuin, että maksimissaan 50% sen yli voidaan maksaa niin kuin sitä henkilökohtaista, niin se niin kuin jää silti reilusti siitä, mitä mä tiedän yksityiselle. Että se tavallaan, että tai että siinä on vähän tietyssä mielessä ongelmaa, että koska sit se jotenkin pitäisi vaan saada myytyä se, että okei, sä nyt teet vähän pienemmällä liksalla sen takia, että tässä nyt on, tehdään tätä yhteiseksi hyväksi ja mitä kaikkea siinä nyt onkaan. Mutta sitten se vaan niin kuin kyllä se tavallaan sitten se organisaation pitäisi muuten olla niin helvetin toimiva, että just silti saa, että tai että siinä on se kokonainen paketti, millä saadaan niin kuin ihmisiä houkuteltua kuitenkin, vaikka on sitten se pienempi liksa. Suomessa julkishallinto on pitkään tehnyt tuon vakaudella. Siis se, että menet töihin kunnalle tai valtiolle, niin sun työpaikka on, jos kerran olet saanut sen vakituisen työpaikan, niin käytännössä niin kuin ei ole mahdotonta, että se lähtee periaatteessa alta. Itse asiassa muistaakseni kuulin tällaisen, että Hollannissa toisaalta on sellainen, että Hollannissa niin kuin nämä valtion hommat on, niin kuin, että siellä on parhaat liksat, ja ne on niin kuin sellaisia tavoiteltuimpia sitä kauttakin, että siellä on lähdetty vähän toiseen systeemiin. Joo, Hollantihan on käytännössä kun perustuu vanhaan merkantilismiin. Se on varmaan niin kuin talousliberaaleimpia valtioita, mitä meillä on. Ja niillä on, se on jännä, että ne on saanut hyvinvointivaltion hyvin erilaisesta näkökulmasta toimii kuin millä Suomi. Et just jännä, kun Jenkkeissä hyvin usein nämä niin demokraatit puhuu, että no kattokaa Tanskaa tai Ruotsia tai jotain. Eikö niin kannattaa sanoa, että kattokaa Hollantia, jos Hollantia ja Jenkkilää vertaan, niin paljon lähempänä toisiaan kuin nämä sosiaalidemokratiat on. Mä asuin skidinä muuten, tämä ei liity nyt mihinkään, mutta olen siinä iässä, jossa muistellaan vanhoja. niin, asuin skidinä vähän aikaa Hollannissa, mä en tiedä. Mä muutin ylipäätään 13 kertaa ennen alakoulun kolmatta. Okay. Ja yksi näistä oli Hollantiin. Joo. Ja luonnollisesti toinen muutto oli pois sieltä. Niin, mutta se oli jännä, kun muutettiin sinne se Nordwijk-niminen pikkupitäjä jossain merenrannalla. Sen kämpän, missä me asuttiin, siellä on nykyään vaatekauppa ja mä kävin siellä kerran aikuisena. Se tuntui tosi pahalta kävellä meidän olohuoneessa, joka oli niin kuin vaatekauppa. Se ei ollut ollenkaan kivan tuntusta, mutta kuitenkin niin siellä oli semmoinen jännä malli, että kun tuli maahanmuuttaja, niin mulle nimettiin semmoinen integraatio-opettaja, jonka tehtävä oli integroida myös lapsi siihen yhteiskuntaan. Et mulle näytettiin se koulu, se olisi ollut sitten mun opettaja siellä koulussa ja kävin tutustumaan jo niihin muihin lapsiin siellä. Että tommosen ne on miettinyt tosi hyvin. Joo. Sitten on se perhelääkärisysteemi, tai mielinimellä siellä ikinä olikaan, niin lääkäri tulee sun kotiin käymään. Totta kai se on pieni maa, kaikki asuu aika lähekkäin, se on helppo toteuttaa, mutta se on kustannustehokkaampaa niin päin Hollannissa. Toinen, minkä ne on tehnyt älyttömän hyvin, on siellä semmoisia muistikyliä, kun tulee muistisairauksia ihmisille, niin ne muuttaa muistikylään asumaan, jossa ne asuu samanlaisissa olosuhteissa, joissa ne on asunut kotonaan. Että jos sä oot ollut vähän tavallaan upper class -tyyppinen asuja, niin sä asut semmoisessa, siellä on niinku tarjoilija tuo pöytään ruuat ja on vähän fiinimpää. Jos sä oot ollut boheemi, taiteilija, henkinen ihminen, sä asut semmoisessa kämpässä. Ja siellä kylän alueella vaellella nämä muistisairat vaeltelevat siellä valtavina hordeksina ympäriinsä. Zombielahmat. Siis siellä saa kulkea vapaasti, siellä on partureit, siellä on baari. Ja kaikki nämä työntekijät, jotka pyörittää parturia, baaria, tämmöistä, ne on niinku hoitajia. Se on ihan oikein hoitolaitos. Mutta ne tuottaa voittoa. Ne on niin paljon halvempi hoitomuoto kuin perinteinen laitos.
koska laitoksissa joudutaan käyttämään hirveät määrät rahaa valvontaan ja lääkkeisiin. Koska muistisairauksissa, miksi lääkkeet tarvitaan, on se, että kun ihmisellä on skarpimpi hetki, niin ne yleensä säikähtää, että nyt mä oon sairaalassa, mitä pahaa on tapahtunut. Ja sitten pumpataan täyteen lääkkeet, sitten taas monta hoitajaa tarvitaan siihen rauhoittelemaan, tulee häiriöitä kaikkea. Niin mun mielestä on hirveän kiva tapa miettiä ihan uudesta näkökulmasta tota asiaa ja lähteä ratkoon niin kuin tollasen kautta. Sä vähän niin pidät itse asiassa kuitenkin, että sä oot kotona. Joo. Mulle tuli mieleen, että saisikohan tuon jotenkin toteutettua myös mielisairaiden kanssa, että olisi sellainen mielisairaiden kylä, että siellä on sitten niin kuin, kaikki salaliittoteoriat valloillaan ja muuta tällaista. Ja nyt me päästään Keroputaalle. Kaikista maailman paikoista. Siellä on kehitetty skitsofreniahoitomalli, jota ei Suomessa hyväksytä niin kuin oikeaksi hoitomalliksi, mutta ympäri maailmaa siihen tullaan tutustumaan, että miten se toimii ja sitä kopioidaan muualle. Siis olen tutustunut tähän, koska mun puoliso sairastaa skitsofreniaa ja se on välillä aika vaikeaa, koska hän ajattelee, että hän kuulee, on aivoissa ihan sama reaktio kuin oikeat äänet, ero on vaan se, että mä en kuule niitä ääniä. Niin hän kuulee, kuinka naapurit suunnittelee meidän häätöä tai häätömurhaa tai whatever. Ja jos meiltä kuuluu ääniä, niin se häätö tulee hetkellä millä hyvänsä. Että meidän kotona ei saa pitää mitään ääntä. Mielellään ei tehdä ruokaa kotona, koska liesi voi jäädä päälle ja syttyy tulipalo ja sitten saadaan häätö, mikä on totta kai siinä tilanteessa kaikkein pahinta, kun kämppä on palannut, niin tulee vielä häätö. Verhot on aina kiinni, valot pois ja näin, ettei vaan olla häiriöksi kellekään. Se, mikä skitsofreniassa aiheuttaa suurimmat ongelmat, on muiden suhtautuminen tällaiseen. Ja sitten se ihmisen energia menee piilotteluun, salailuun, vastoin yleistä käsitystä, niin skitsofreenikot on usein tosi arkoja ja vetäytyviä. Ne ei ole vaaraksi kellekään. Ja ne oireetkin pahenee yleensä silloin, kun ihminen kokee olonsa jollain tapaa uhatuksi. Eli kun muut säikähtää sun sairautta ja osoittaa sen jollain tapaa. Ja Keroputaan ne kehitti tämmöisen malli, jossa lähdetään siitä, että oikeasti sen sairauden tuomat ongelmat on vuorovaikutusongelmia muiden kanssa. Ja siellä kootaan perheystävät, sukulaiset niin kuin yhteen, työkaverit, kaikki käsitellään avoimesti kaikki ongelmakohdat, kaikki mahdolliset niin kuin elämän tilanteet, mitä on ollut. Ja sovitaan yhdessä, että miten voidaan tukea tätä sairastunutta ihmistä. Ja se on ongelma, miksi tämä ei käy hoidoksi, on se, että tälle on mahdoton tehdä placebo-tutkimusta. Aivan. Että miten tämä, että toimiiko tämä vai ei. Niin, niin. Joten mäkään en uskalla sanoa, että se toimii, mutta näyttäisi siltä, että se toimisi vähintään yhtä hyvin kuin lääkkeet skitsofrenian hoidossa. Periaatteessa vertailututkimuksen voisi perinteiseen hoitomuotoon tehdä, mutta tosiaan miten sä tuon placeboit, niin se onkin ihan, joo. Tai tuossa on vähän niin kuin siis yleensäkin, että olisi se mikä tahansa juttu, vaikka no sanotaan vaikka, että sulla on käsi amputoitu tai jostain sitä olet menettänyt käden, niin se muiden ihmisten reaktio sit siihen, että tulee semmoinen kenties kauhistunut reaktio tai joku tällainen näin, niin sehän on sitten se tavallaan, että se on helposti isompi, niin kuin henkisesti tuntuu pahemmalta kuin se, että sitten hei, mulla on vaikka tuosta kyynärtaipeesta käsi poikki. Kyllä. Että kaikki pyörätuoliin. Niin, mutta yleensäkin niin kuin siis just se, että se, mutta että sitten jos ajatellaan tuollainen niin kuin sanotaan mentaalijuttu tai joku tällainen näin, että kun sä puhut ihmisille ja kukaan ei usko sua tavallaan, kaikki pitävät sua hulluna tai whatever, niin se ei, eihän se, siis koska on myös ihan täysin niin kuin mielletään terveitä ihmisiä, ketkä niin kuin on voi jostain sitä kenties edistyksellisiä tai on keksinyt jonkun uuden hienon jutun, ja sitten kaikki muut mollaa vaan sitä. Ja sitten saattaa mennä, että se kuoleekin. Näitähän nyt on historiassa, että on sitten kuollut tämmöinen joku keksijä, ja sitten myöhemmin on havaittu, että tämähän onkin ollut helvetin hyvä juttu. Tai no, joku Van Goghi. No sehän nyt oli oikeasti mielisairas kanssa. mutta että senkin niinku teokset on niinku nykyään niinku erittäin arvokkaita. Kyllä.
Ja ylipäätään kuka määrittelee, että mikä se mielisairaus on. Mm. Et jos me mietitään, että joku uskoo Jumalaan ja kuulee Jumalan puhuvan ja toimii sen mukaan, niin se on ihan ok. Se on fine. Se voi olla jopa aika suotavaakin, että hänellä on näin hyvä yhteys Jumalaan. Mutta sitten jos joku toinen kutsuu sitä jabbaksi, että hän kuulee, kun jabba puhuu tuolla, niin sitten se onkin ongelma. Sitten tarvitaan lääkkeet ja sairaala. Ja sehän on myös kulttuurinen ilmiö. Mm. Siinä on, ja just toi, kun sanoit, että niinku vuorovaikutus, niin erikoiset ihmiset, melkein mikä tahansa se erikoisuus on, että niinku, niin nehän joutuu silmätikuiksi. Yksi on tämä autismispektri, mikä tekee hankaluuksia. Ja ei siinä siis, niissäkin ihmisissä aika monethan on niinku siis sit aika syrjään vetäytyviä, osin varmasti siitä sosiaalisesta syystä, mutta osin myös sen takia, että kun ne nyt sattuu olemaan yleensä hirmu kiinnostuneita, jos sitten tietysti olisi tosi briljantteja siinä. Mm-hmm. Et se on just niin kuin Van Gogh, mikä se, muistat, onko sillä, diagnosoitiinko sillä elinaikana ne sairaudet edes? Koska psykologia ja psykiatria oli niin alkutaipaleella kuin se. Ei välttämättä mitään semmoista silloin ollut. Niin, että ei ollut mitään DSM-järjestelmää, millä saa edes diagnoosin. Mutta siis se just, että sitten taas niinku, kun se maalas sen, mitä se tietyllä tavalla näki, vaikka se Starry Night tai ne auringonkuvat, mitä juuri aktivistit äskettäin töhri, onneksi siinä oli lasin takana, ettei sille käynyt se taululle mitään. Mutta niinku, mä puhun niistä jo niinku meidän yhteisenä kulttuurisena omaisuutena. Ne on tietyllä tavalla jotain henkistä kertymää, mitä länsimaat on kehittänyt. Mitä meidän kulttuuripiiri on tuottanut. Ja toi Jumalan äänen kuuleminen tosiaan, niin tietyissä piireissä sehän on just semmoinen, että sustahan tulee suunnilleen profeetta. Kyllä. Tietysti toisissa piireissä, uskonnollisissakin piireissä, että sit ruvetaan, että ei kyllä toi nyt saatana, joka kuiskii sun korvaa ja muuta. Mutta noi uskonnolliset ilmiöt on jänniä, ja just sama, kun puhutaan niinku, oliko se Terence McKenna, joka sen sanoi, vai Robert Wilson, että se ero, niin kuin mikä on tietyllä tavalla hullulla ja shamaanilla, on se, että ne molemmat menee matkalle, mutta shamaani osaa tulla takaisin. niin kuin, hyvänä päivänä. niin, mutta et se on musta jotenkin, se oli vain niin kuin hauska tavallaan tapa sanoa, koska siis tietyllä tavalla se, että no se oli se vähän oudompi kaveri, jolla oli niitä oudompia ideoita, niin mitä me tehdään, annetaan se toi tuommoinen hassumpi hattu ja toi keppi käteen. Ja ei se nyt oikein osaa metsästää, mutta se puhuu tosi mielenkiintoisia juttuja. Niin sitten me kokoonnutaan tähän niin leirinnoitteelle, niin annetaan sen jutella. Ovatko papit siis narreja? Niin, mehän tehdään tuota. Me maksetaan, kun me mennään teatteriinkin, niin me maksetaan tuosta ihan samasta. Mutta on se vähän niin kuin, että narreilla on hassuhattu, paavilla on hassuhattu. Kyllä. Tai siis uskontohan on todella paljon kiinni hatuista. on ollut jopa hattujen sota kiinni. Niin, kyllä. Tosin se taisi olla poliittinen sota, mutta se oli silloin Ruotsissa. Siis uskonnothan on poliittinen järjestelmä. Tietyllä tavalla. Ja tästäkin me puhuttiin just, että mikä erottaa marksilaisuuden uskonnosta. Me itse asiassa taitaa olla se jakso, mikä tuli juuri tätä edeltävänä ulos. Missä siitä puhuttiin. Ja kyllä me löydettiin jotain eroja sille, siis se, että niinku, ja musta oli hyvä, koska aina kun me puhutaan näistä jutuista, niin mun ratikolainen aktivaatiojärjestelmä rupeaa poimimaan näitä juttuja. Niin mä sit poimin jostain puheesta just sen, että niinku, ideologian ja uskonnon ero on se, että uskonnolla on tiettyä ajatonta pysyvyyttä. Tai se pysyy niinku ajassa ja vaikka se vähän muuttuu, niin siinä kuitenkin on tietty joku punainen lanka, joka pysyy. Kun taas ideologit usein sellaisia, että ne syntyy, niillä on se voimakas nousuvaihe, ja sen jälkeen ne niin kuin yleensä tai huomataan, että okei, tämä ei toiminut, ja ne kuolee. Eli ne on vaan niin kuin uskontoja, jotka ei sitten pärjännyt kulttuuriin evoluutiossa. Vähän niin kuin meillä on Stockman versus joku sesto, joka hetken aikaa oli ja meni. Niin. No ei Stokkalkaan hirveän hyvin nykyään mene, mutta siis meillä on pitkäikäisiä yhtiöitä, jotka on ollut niin kuin satoikin vuosia pystyssä ja sitten
tai niitä, jotka syntyy ja kuolee. Tai toisin voisi sanoa, kun mä, mun vähän niin kuin ajatus on, että uskonnot on ideologioiden kategoria, niin uskonnot tuppaa olemaan niitä kaikkein tehokkaimmin leviäviä ja selviytyviä ideologioita. Mm-hmm. Tietty, tästä me ollaan eri mieltä, koska itse näen jotenkin uskonnossa jotain syvempää ja arkkityypaalisempaa kuin mitä ideologiat pystyy tavoittamaan. Mutta tämä on sellainen keskustelu, että mä luulen, että tämä podcasti loppuu ennen kuin me lopetetaan keskustelemasta tästä jutusta, koska tämä kiinnostaa meitä molempia niin paljon. Mutta oli ihan hyvä pointti tavallaan toi kulttuurievoluutio-homma, koska siis, no jos katsoo tätä, niin just puhuttiin jostain hattujen sodasta, niin ne lakit ja myssyt vai mitä ne oli nimeltään, ne kaksi osapuolta, ei niiden kummankaan poliittinen ideologia enää ole olemassakaan. Kyllä. Mutta niinku, ne on kuitenkin joskus ollut niin tärkeitä, että ihmiset on sotinut niiden takia. Ja siinä tullaan taas siihen merkitykseen. Et ei, ja Napoleonhan sanoi sen kanssa, että tosiaan ei ihminen sillä kahdella puupennillä lähde sotimaan, sun pitää puhutella sen sielua, että se ymmärtää sen niinku syvällisemmin. Tai ja jos sä ylipäätään mietit niinku Martin Luther King tai Gandhi tai Hitler yhtenä, niin nehän sai valtavan joukon ihmisiä seuraamaan niin, että siitä tuli aivan äärettömän velvoittava siitä heidän visiosta näille ihmisille. Niin hyvässä kuin pahassa. No en mä tiedä, oliko kukaan näistä loppujen. No Hitleristä tykätään sanoa, että oli tosi paha, joten pidetään se linja. Gandhi, Mandela, vaikea sanoa, mikä on hyvää, mikä paha. Onhan Intia itsenäinen, se on varmaan ihan hyvä juttu. Joo, niillä oli se visio siitä, mitä ne haluaa. Kyllä. Ne onnistui viestiä sen ihmisille niin, että ihmiset osti sen tarinan. Kyllä. Ja siitä oli niin velvoittava, että sen puolesta oltiin valmiita kuolemaan. Jep. Niin tarinoilla ja tällaisilla hirveän vahva voima. No miettii, minkä määrän kristinuskon historia on tehnyt marttyyrejä. Kyllä. Niin onhan siis sillä niin kuin tuolla tarinalla. Ja sitten kun se tarina on oikeasti hyvä tarina. Että kun puhutaan niin kuin metanarratiiveista, niin länsimainen metanarratiivihan just on ollut tietyllä tavalla se, että sulla on se kaikkein viattomin tyyppi, jolle tapahtuu se kaikkein pahin kuviteltavissa oleva asia. Ja se tavallaan, että se saa meidät kaikki, jotka ei kuitenkaan olla niin kuin millään tavalla viattomia, mutta kuitenkin kaikki kärsitään, koska kärsimys kuuluu jotenkin olennaisena osana siihen olemassaoloon ja siitäkin voisi tietysti sanoa, että ilman sitä kärsimystä ei ole sitä onnellisuutta. Koska jos sulla ei ole kontrastia, niin se on vähän niin kuin se musta ja valkoinen. Että ei se jing ja jangissa ne musta ja valkoista, jos se olisi pelkkää valkoista, niin ei siinä olisi mitään tietyllä tavalla. Jos se olisi pelkkää mustaa, siinä olisi mitään. Siinä pitää olla molemmat. Ja ne määrittyy, no tässä non-dualismista kun lähdetään sitten puhumaan, niin siitä me ei vaan ymmärretä ehkä tarpeeksi. Mut tietyllä tavalla se polariteetti on vaan pakosta olemassa, mikä on tavallaan niin kuin omalla tavallaan se paradoksi, josta meidän pitäisi miettiä sen ulkopuolelle, tai se, että niin kuin, miten se sanoisi, kun musta tuntuu, että ne ihmiset, jotka lähtee esimerkiksi ideologiaan tai uskontoihin mukaan, etenkin jos ne lähtee siihen mukaan vähän silleen naivistisesti, että ne uskoo ne sanat niin kuin sellaisena kuin ne on, niin ne on niitä pahin, vaikka niillä on ne mielestään parhaat tarkoitusperät, ne usein niin kuin paradoksaalisesti saa sen kaikkein pahimman aikaa. Hitler on kyllä hyvä esimerkki tästä. Mutta niin ei mikään uskontokaan ole hirmu puhdas tästä, että just miettii ristiretkeä, jihadia ja muita tällaisia, että niin kuin kaikissa uskonnoissa sit on ollut toikin. Mutta sitten taas toisaalta sieltä löytyy näitä tapauksia, jotka sitten on täysin niin kuin transendoinut sen, mitä on olla ihminen. Ja vaikka niin kuin kestänyt tuollaisia kärsimyksiä. No Jeesuksen historiallisuudesta voidaan tietysti olla monta mieltä, mutta mut kuitenkin. En tiedä, mikä pointti tällä räntillä nyt oli, mutta. Yksi mielenkiintoinen, mikä tuossa tuli mieleen, oli se, että mä luin semmoinen kirja kuin Euroopan lyhin historia, taisi olla se nimi, joka jonkun muistaakseni australialaisen profa, että se oli yliopistolla pitänyt luentoja Euroopan historiasta, ja ne oli tosi suosittu, se oli kertonut kirjan siitä. Se avasi mulle Euroopan historia ihan eri tavalla, ja sai mut näkee kristin usko ihan eri tavalla. Koska sen näkemys oli se, että kun mehän ajatellaan periaatteessa niin, että barbaarit valtas Rooma ja Rooma tuhoutui,
niin oikeastihan barbarit ei teknisesti ottaen sille yhtenä päivänä vaan marssinut Rooma ja Rooma tuhoutui ja sitten syntyi kaiken maan keisarikuntiin sinne ja tänne. Vaan kristillinen kirkko täytti valtatyhjiön, joka tuli siitä, kun Rooman valtakunnan valta heikkeni. Mutta käytännössä sama kieli, samankaltainen lainsäädäntö, hyvin pitkälle sama lainsäädäntö itse asiassa. Mm. About samoja tyyppejä. Niin se jatkui se Rooman valta, se vaan muutti muotoa. Se, siitä tuli yhtäkkiä kirkko ja se olikin uskonto, jolla sitä pidettiin yllä sen sijaan, että se olikin sotilasvoima. Ja nämä barbarithan itse asiassa kääntyy, nehän me ollaan niitä, siis se nykyeurooppalaiset ollaan niitä niin sanottuja barbareita, jotka tuhosivat hienon Rooman. Ne kääntyi siihen kristinuskoon ja alkoi toteuttaa sitä poliittisena järjestelmänä. Ja jos keskiaikaiselta eurooppalaiselta, saksalaiselta maanviljelijältä olisi kysynyt, että mitenkä se Rooman vallan tuhoutuminen sille on vaikuttanut niin kuin näihin sun maanviljelybisneksiin, niin se olisi ihmettä, että mistä puhut. Jep. Että Roomastahan meitä johdetaan nytkin, että paavi sieltä meitä johtaa. Kyllä. Ei se ole mihinkään kadonnut. Ja siis jos miettii, niin kuin, että paavi oli se, joka kruunasi kaikki keisarit ja kuninkaat. Kyllä. Et niin kuin, se on käytännössä samaa niin kuin valta jatkumaa. Tietyllä ollut. Tavalla. Tuossa on semmoinen jänne tuosta just Roomasta, kun Roomahan niin kuin kaupunkina oli vissiin maailman ensimmäinen miljoona kaupunki. Että se oli silloin... Näin just, oletetaan kyllä. Just silloin joskus 2000 vuotta sitten oli vielä niin kuin miljoona kaupunki. Mutta että sitten jossain, niin kuin, olisiko se 500-luvulla, milloin se olikaan, niin se, siellä asui enää niin muutaman kymmentä tuhatta ihmistä. Niin sitten jos ajattelee sitä, että siellä on kuitenkin, kun ajattelee miljoona kaupunkia, että kuinka paljon siellä on ollut rakennuksia, että siellä on miljoona ihmisiä ollut, niin sitten ne, ketkä on siellä asunut muutama 10 000, minkälaisissa raunioissa ne on toisaalta asunut, tai sellaisessa valtavassa autiokaupungissa, missä asuu niin jotain hassuja ihmisiä ympärissä. Mutta että sittenhän se oli, niin kuin, se oli joskus 1000 jotain luvulla vasta, kun tuli seuraava miljoona kaupunki. Ja se taisi olla muistaakseni Kiinassa sitä. Mä kävin muuten 2008 ekaa kertaa Roomassa. Sillä keikalla mä kävin Ostia Antica-nimisessä, joka oli ollut Rooman satamakaupunki aikoinaan jonkun matkaa Roomasta poispäin, merelle päin. Siellä on semmoiset tosi makeat rauniot. Ja siellä oli baarin raunio. Niin sen tunnistaa vaan, mä olisin osannut asioida siellä. Siellä oli baaritiski, tiskin takana oli hyllyt, missä ollut. En mä tiedä, mitä siellä on ollut, mutta kuvittelin, että juotavaa. Varmaa, niin. Siis se oli ihan niin kuin baarit tänä päivänä, kun se käyttöliittymä ei muuttunut mihinkään. Se on jännä, se tuntui tosi oudolta, että mä osaisin asioida antiikin Rooman aikaisessa baarissa. Eikä se... No, tavallaan, että kun puhutaan, että ei... pyörää kannata keksiä uudelleen, niin se on vähän sama juttu, että jotkut on tavallaan tällaisia, tavallaan, miten se olisi, aikaa kestäviä. Tai. Ja sitten miettii itse asiassa, tämä on tosi magia, kun miettii nyt sitä tekoälyä ja robotteja, niin baareja on osattu rakentaa nyt se pari tuhat vuotta, ja ne on pysynyt samanlaisina, kun on löytynyt se hyvä konsepti, jota todennäköisesti on tehty erilaisia yritelmiä, kunnes keksittiin tämä baaritiskimalli. Niin IT-alahan on ollut vasta muutaman 10 vuotta loppujen lopuksi sillä kehittymässä. Ei meillä ole vielä 1000 vuoden historiaa taustalla. Me ollaan vasta muodostumassa niitä parhaita käytäntöjä, kuten vaikka, että verotetaanko robotteja ja onko se niillä millainen juridinen asema yhteiskunnassa tai ihan alkaen siitä, että miten kuuluu koodata niitä. Joo, kyllä. Ja minkälaisella datalla sä opetat vaikka tekoälyä? Joo. Sehän on niinku, siitähän on Suomessakin ne data, tai tekoälyn datan eettiset ohjeet. Ja ihan hyvä varmaan, että on, ei siinä mitään. Mulle tuli ajatus mieleen, että onkohan mitään muuta alaa kuin itealla tavallaan, jonka tietyssä mielessä perimmäisenä lopputuloksena on tehdä itsestään tavallaan turha, tai niinku siis ratkaista tavallaan siis se, just elikkä tää generaalitekoäly. Elikkä, ja sitten toisaalta, että jääköhän se sitten alana myös tavallaan tietyssä mielessä historiaan lyhyimmäksi. Että sä ajattelee, että nyt nämä nykyspekulaatiot on jo, että niinku ensi vuosikymmenellä saattaisi tulla tää niinku optimistisimmat arviot, että milloin tulisi tämä. Niin sittenhän se on vähän niin kuin siis sellainen, että jos ei tarvita ketään koodaamaan enää, koska se tekoäly tekee kaiken koodaamisen,
niin sitten tyyli helposti voisi jäädä tavallaan IT-alan historialle 100-vuotiseksi. Ja robotit rakentaa verkot ja... Tämä on oikeasti todella, todella kiehtova ajatus. Hyvin sanottu, siis. Ja toi olisi aika pirun mageeta. Vähänkö se olisi upeeta saada olla edustanut alaa, joka tuhosi itse itsensä, koska teki niin täydellistä työtä. Ja toisaalta, koska historia on osoittanut, niin ei me tulla onnistu tuossa, eli semmoinen tekoäly on mahdoton. Muutenhan tämä oikeasti jäisi siis, tuommoiseksi. Mä sanoisin, että kunhan ei onnistuta tuhoamaan itsemme jotenkin, niin, niin tuossa on jonkinnäköistä vääjäämättömyyttä. Mutta sisällä jos ajattelee niin kuin siis se, että sä et pysty niin kuin ajattelemaan vaikka maanviljelijänä niin tavallaan tekemään sellaista viljelymää, joka tavallaan niin kuin hoitaisi itse itsensä. Tai siis sillä lailla. Että tuossa niin kuin tekoälyssä on tavallaan se potentiaali. Kyllä. Niin, plus sillä on potentiaali vielä tehdä se monelle muulle alalle, jotka ei pystyisi tekemään sitä itsenäisesti. Mm. No esimerkiksi just tavallaan sitten automaattisointi. Valmistus, niin. Niin, tai sitten ihan maanviljelyyn automaattisointi. Niin, että sitten vaan niin kuin tekoälyllä ohjatut robotit tuottaa kaiken ruoan. Onhan se, siis potentiaali, joo. Mä itse sitä merkitystyhjiä vaan. Mut ehkä toi antoi mulle toivoa, kun sä sanoit, että ihmiset pystyy sit keksiä kyllä sen muutakin kautta. Mä vaan, kun... Siis kun mietit, kuinka pitkään ihmisi on ollut olemassa ja kuinka lyhyen aikaa ne on osannut kirjoittaa C-sharpia jollain Visual Studiolla, niin elämässä on ihan taatusti muutakin kuin se Visual Studio ja C-sharp. Ihan taatusti. Se on ihan totta. Mutta se, että kuinka moni ihminen on niin itsenäinen, että ne pystyy keittämään, koska siis tämähän oli se Nietzschen iso juttu. Että et kun Jumala, me tapettiin Jumala ja meidän maailmassa ei ole riittävästi vettä pesemään käsiä puhtaaksi siitä teosta, niin sehän viittasi just tohon moraalin osalta. Mm. Että niinku, jos meiltä lähtee se yhteinen metanarratiivi, niin meillä ei ole mitään moraalia, mihin me pohjataan tämä homma ja suurin osa ihmisistä oikeastaan niinku degeneroituu siitä hommasta. Tästä oli itse asiassa, nyt on pakko sanoa, kun näitä, yksi näitä mun lempipiirrossa oli tämä Rick and Morty, tämä viimeisin jakso, kun ne dinosaurukset tulee takaisin ja ratkaisee kaikki ihmiskunnan ongelmat. Ja nyt niistä kaikista tuli Jerryä kerrallaan. Oletteko te nähneet? Nyt tuli muuten semmoisia spoilereita. Kyllä mä oon varmaan nähnyt tuon, mutta mulla ei nyt taas yhtään sitä kelloa. Ne on tämän syksyn jaksoja. Ai jumalauta, älä spoilaa sitten perkele. Nyt spoilasin jo. Mutta la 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 la. Me muuten lauataan täällä näitä spoilereita, ja mä en tiedä, että jos spoilaan sua, mä jotenkin oletin, että totta kai sä tiedät, että kuudes kausi Rick and Mortista on julkaistu. Joo, mutta ja mä en edes ymmärrä, mistä sä puhut, mun puolesta sä saat jatkaa ihan loputtomiin. Se on piirrossarja siis. Mut joo, se, itse olen näin Skifi-piirrossarja niin kuin Futuraman ja näiden ystävän. Niin. Tuossa on niinku siis tavallaan siis se, että ajattelee sitä semmoista, sitä aikakautta, kun tavallaan, niin kuin, no ajatellaan nyt vaikka tietoalaa, IT-alaa. Mm. Ja sitten jos tulee tämä tekoäly, joka pystyy hoitamaan tavallaan kaiken koodaamiseen näin. Eli ei ole mitään koodarille mitään käyttöä. Ja sitten toisaalta sama tapahtuu vaikka kuljetusalalla, että kaikki rekkakuljetukset, muut autokuljetukset tekoäly hoitaa. Niin siinä on niin paljon tavallaan tulee työttömyyttä tavallaan. Niin mitä että siinä tulee olla jonkinnäköinen murrosvaihe. Se helposti varmaan voi kestää vähintään 10 vuotta. Kyllä. Varmaan 20-30 vuotta voi kestää se sellainen, mutta mikälainen se myllerrys siinä sitten on, ja että mitä se niin kuin, se on. Siis sehän on ongelma niille ihmisille, jotka on tehnyt sitä työtä, elänyt tätä aikakautta. Se ei ole ongelma niille lapsille, jotka on kasvatettu ja kasvanut ihan toisenlaiseen maailmaan. Joo. Mutta tässähän muuten kanssa käytetään sitä sanaa singulariteetti, koska on niin vaikea kuvitella ja nähdä, että mitä tulee tapahtumaan sitten oikeasti sen jälkeen. Kyllä. Mutta aina ihmiskunta on siis, me ollaan aina keksitty se niin kuin tie jonnekin eteenpäin.
vaikka mitä, niin kuin esimerkiksi miettii kapitalismi, kuinka sekin on törmännyt aivan hirveisiin isoihin ongelmiin. Aina se on ratkonut ne. Se on aina kyennyt muokkautua jollain tapaa, mitä ei osattu ajatella ennakkoon, mutta ne on, ihmiset on löytänyt ne keinot, että millä homma saadaan taas toimimaan. No yksi tavallaan keino on tämä Star Trek-keino, eli lähdetään niin kuin sekkailemaan tuonne ympäri galaksia. Mm, kyllä. Ja me ei ole oikeastaan pakkokin. Jos miettii, että me ollaan toistaiseksi ainoa tunnettu älyllinen elämänmuoto, niin meidän velvollisuus on pelastaa elämä täältä pois, koska tämä vääjäämättä tuhoutuu ennen mitä myöhemmin tämä maapallo. Joo, toki. Et siinä olisi aika yksi iso semmoinen tarina. Mutta sitähän Elon Musk tekee. Siis sehän on se, mikä ajaa sitä kaveria tekemään kaikki muita bisneksiä, jotta se voi kaataa kaiken sen rahan siihen yhteen bisnekseen, jolla mennään sinne Marsiin. Mutta se on jännä, että se on sellainen visionääri, ja se, just kun puhuttiin siitä, niin visionäärit myös saa sitä niin kuin lokaa niskaansa, kyllä, niin sitä sen kaverin niskaan on tullut aika. Kyllä sitä välillä tulee aiheestakin. Että välillä aiheestakin, totta kai. Ei sekään erehtymätön ole, vaikka se tietyllä tavalla Nero onkin. Mutta se oli jännä katsoa, kun Joe Rogan purki sitten jossain toisessa podcastissa jollekin vieraalle, että miltä tuntui haastatella semmoista superälykköä. Että kun sä et pysy tietyllä tavalla mukana sen mielen liikkeessä, koska se on vaan niin nopea se sen niin kuin aivot pelaa niin hiton voista vauhtia. Niin mä mietin just, että jos meistä olisi tuntuu niin kuin Nerojen kohdalla tolta, niin just se, että sit kun meillä on niitä jotain general intelligenceja, mä oon itse vielä vähän on the fence, että voiko niitä tulla, mutta että niin kuin se, että se on hyvin isolla todennäköisyydellä mahdollista, niitä voi tulla. Niin jos me kaikki tunnetaan alemmuuden tunnetta algoritmeja kohtaan, niin mä en tiedä, onko se, mitä se tekee se sitten ihmispsykologialle tietyllä tavalla. Vai onko se ehkä sitten niin fiksu se tyyppi, että se esittäytyy meidän palvelijana, vaikka se on oikeasti meidän overlordi. Niin, tai se on, ehkä se on vähän, että kuinka paljon se tunnet alemmuuden tunnetta jonkun AlphaGoon kanssa. Se on tietyllä tavalla joo totta, ja kyllä me sanon, että meidän psykologia toimii hyvin tehokkaasti selleen, että tavallaan se me järkeistetään asiat selleen, miten me osataan elää. No yleensäkin, että kestetään sitä, että meitä älykkäimpiä ihmisiäkin on olemassa, että okei, tämä tyyppi on mua paljon fiksumpi, se ymmärtää asiat paljon paremmin ja syvemmällisemmin kuin mä. Ja silti me ei olla niin kuin viltämässä ranteita auki. Joo. Kyllä. Tuo on muuten jännä ilmiö. Mä en ole ihan varma, mikä ajatus mulla on tässä tulossa, mutta todennäköisesti ei mikään, mutta mä nyt täytän tyhjyyttä puheella. Se mulle anteeksi annettakoon. Mutta silloin, kun mä lähdin itse kokeilemaan liikkumista, niin mun ärsytti se mun valmentaja, koska se on ihan hemmetin atleettinen kaveri, sika hyvän näköinen, siis täydellinen ruumiinrakenne ja kaikki, ja hirveän liikunnallinen. Ja totta kai vielä niin kuin triatlonistia, mitä tällaisia hauskoja helppoja juttuja elämässä on. Niin se on hirveä paine, mikä siinä on, kun jo ylipäätään se, että on valmentaja, eli periaatteessa oikeus sanoa mulle, että teen noin ja noin, huolimatta siitä, että mä itse olen palkannut hänet. Ja siinä on silti semmoinen omituinen väärinpäin oleva valta-asema. Niin se oli aivan hirveän vaikeeta mulle, että joku toinen tarkkailee, miten mä lyllärän menemään, mikä tuntui musta jo pahalta, tai joku hemmetin maan tasolla tehtävä liikkuvuustreeni, kun pitää maata maassa ja yrittää nousta ylös tai jotain muuta, niin täysin mulle turhaa ja pöljää ja epämukavaa. Ja toinen seisoo vieressä ja katsoo ja sitten vielä kertoo, mitä mun pitäisi tehdä eri tavalla. Eli joka ikinen treeni mulle tuli se ajatus, että tätäkään mä en osannut. Ja tämänkin mä tein nyt väärin. Ja toi vaan seisoo tuossa toi täydellinen yksilö ja arvostelee mua. Että toi oli se, miten mä koin sen. Ja siksi mä aina sinne mennessä halusin sanoa, että oli muuten viimeinen kerta, että oli kiva tuntea. Aivan. Mutta silti treenin jälkeen oli tosi hyvä olo, joten lopulta mun aivot muokkasi tämän tarinan mulle niin, että toi yrittää auttaa mua. Että se yrittää opettaa mulle, että mun olisi helpompi tehdä tätä.
eihän mä tiedä, onko se, niin voi olla, että se oikeasti vaan sadistisesti halusi rääkätä ja katsoa, mitä mulle tapahtuu. Sekin on mahdollista. Mutta mun aivot vaan kehitti sen, kykeni muuttamaan sitä alkuperäistä ajatusta, joka oli mulla kuitenkin äärettömän voimakas. Ja ne oli todella epämiellyttäviä hetkiä. Ja vielä olla tavallaan, no tietyllä tapaa haavoittuvainen siinä suhteessa, että se saa katsoa, kun mulla on vaikeaa ja kun mä en osaa ja kun mä hapoilen, vaikka mä olin tottunut olemaan jo 38 vuotta aikuinen ihminen ja vielä päättävässä asemassa työelämässä ja aina tilanteen herra tavalla tai toisella, niin silti jotenkin aivot kehitti sen malli itselleni, että millä mä saan rakennettua sen uuden tarinan ja miten mä muutan sen voimavaraksi jollain tapaa. Tuossa on se, että kun sä sanoit, että sä koit just, että sillä on tavallaan valtaa suhun tai sillä, mutta että toisaalta se on just, että se toisaalta maksoit siitä, koska sä et itse pystynyt olemaan sitä itsellesi. Kyllä. Sä ostit tahdonvoimaa tietyllä tavalla, koska kyllä se, mä luulen, että siltä valkiltakin vaatii, että se saa niinku sen ihmisen, joka selkeästi vastustaa sitä hommaa ja näkee, se näkee varmasti sen painin sun sisällä. Voi olla, että se on itse käynyt sitä painia myös. Me ei tiedetä tietysti toisten ihmisten taustoja, että miten se on päätynyt siihen, että silloin se atleettinen vartalo. Ei se itsestään tapahdu kuitenkaan. No mähän mä luulin oikeasti, että se on geenit. Että jotkut vaan syntyy tommosina. Niin, kyllä. Mulla oli yksi, kun me oltiin Kisiksellä, se meidän typerä porrastreeni juttu tehtiin siinä, mikä poltti niinku reisiä tosi pahasti mulle. Ja tämä vaan lepposasti kävelee vierelle ja sanoi, että joo, kyllä sä jaksat vielä jospäin. Mutta jossain kohtaa se sanoi mulle, että mä tiedän, miltä toi tuntuu. Jaksan nyt vaan. Silloin se oli eka kerta, kun mä tietysti, että herrasta, sekin varmaan treenaa jossain kohtaa, että se ei riitä, että se vaan hengailee menemään hyvillä geeneillä, vaan se on vaatinut jotain duunia, että siitäkin tuntuu pahalta. Mikä on muuten yksi, mitä mä luulin, että liikunnallisille ihmisille, jotka näyttää tosi atleeteilta, että niille ei tunnu pahalta se liikkuminen, mutta ihan samalla tavalla se pahalta tuntuu. Jep. Sitä vaan oppii tavallaan, no kestävyyden määritelmä on se, että kehon kyky sietää väsymystä, niin sehän tulee kaikilla jollain tapaa jossain kohtaa se väsymys, ja sitten pitää vaan pinnistellä, että jaksaa mennä. Mimmonen sun muuten kokemus oli, kun sä mainitsit aikaisemmin, että sä sen ekan triatlon kokeilun teit sit ja olit sit 9 lopulta. Mikä se oli se emotionaalinen, tuliko sulle jotain purkausta, emotionaalista purkausta siitä, että ei hemmetti, miten mä oon ylittänyt itteni näin? Tai oliko sulla jotain muuta hetkeä tällä matkalla, jossa olisi tullut sellaista ihan selkeää, että niin wow, mä en olisi koskaan uskonut, että ei jotain tämmöistä. Muutama. Mutta mä ensin kerron tuon triathlonin, vaikka se ei liity mitäkään sun kysymykseen, mutta se oli vahinko se osallistuminen siihen. Okay. Että mä sain vaan viestin ystävältä, joka oli tämä valmentaja. Ei ole enää mun valmentaja, nykyään ystävä. Niin elettiin jo sitä meidän suhteen kautta, että mä puhun hänestä ystävänä, niin sain viestin, että olisi tämmöinen, että hänen joku kaveri ei pääse osallistumaan, että osallistutko sä, että sen pystyy sen osallistumisen siirtää. Se oli jotain pari viikkoa ennen sitä tapahtumaa. No mä aloin jo vastata WhatsApp-viestiin, mutta sitten mä pysähyin miettimään, että en mä kyllä tollaiseen voi osallistua, kun mä meinasin kirjoittaa, että joo, totta kai. Sitten sieltä tuli uusi viesti, ennen kuin mä olin ehtinyt vastata, että mikä siinä nyt kestää. Sitten mä laitoin, että pitäisikö mun osallistua, kysymysmerkki, vastaus. No siksihän mä kysyin. Niin mä sitten sanoin, että joo, että kyllä sydän huutaa, että osallistu, mutta järki vaan sanoi, että älä. Päätin osallistua, mutta eihän kahdessa viikossa ehdi silleen. Etenkin jos et ole hyvä uimaan, niin ethän sä opi uimaan kahteen siis viikkoon. Sen verran mä ehdin kahdessa viikossa ehdä, että mä luin triathlonin säännöt. Ja se helpotti paljon, kun siellä säännöissä sanottiin, että vedessä saa tarttua kelluviin juttuihin, mutta ne ei vaan saa liikkua. Eli sä et saa roikkua moottori veneen perässä. Mutta jos se vene on paikalla, niin se on ihan ok hengailla siinä, niin mä ajattelin, että kyllä mä selviin. Mutta siinä tuli ihan yllärinä siitä, kun mä menin sinne veteen. Mä olin luonnonvedessä käynyt vuosikausiin. Niin tuli yllärinä se, että mä en näe siellä mitään. Siellä pohjassa ei mene sellaista viivaa, jota mä seuraisin. Se oli ihan kaameeta. Puolesvälissä matkaa mä olin ihan valmis lopettaa sen touhun, mutta selvisi hengissä kuitenkin ranta. Että ehkä se vedestä nousu oli yksi semmoinen hieno hetki mulla. Vaikka se ei ollut hirveän vahva emotionaalinen, koska samalla hetkellä mä tajusin, että mä oon vasta uinut.
ja mä en saa hengitettyä, kun mä oon niin hengästynyt, että mitä tässä tapahtuu, että mä en jaksa edes niinku kävellä tuonne vaihtopisteelle, hypätä pyörän selkään. Mutta sitten oli kaksi muuta keissiä. Toinen oli se elämä ensimmäinen juoksukilpailu, vaikka tämä mun ystävä väitti, että se ei ole mikään juoksukilpailu, että se on semmoinen koko kansan kuntotapahtuma. HCR-tapahtuma, se on oikeasti kilpailu. Siellä noudatetaan kilpailusääntöjä, se on virallinen reitti ja sitä koskee doping-säännöt. Silloin se on kilpailu. Niin se oli semmoinen, että mulla tuli kyyneleet silmiin siinä, kun mä tulin maaliin ja mä tajusin, että tähän meni alle 2 tuntia. Että voiko tämä olla totta. Mutta ehkä yksi vahvimpi oli kuitenkin, no okei, karhunkierros oli ihan oma juttunsa, se oli jotain ihan käsittämättömän upeata. Mutta sitten oli se hetki, kun mä juoksin 3 kilometriä ekan kerran alle varttiin. Tosi matolla, mutta mä juoksin niin paljon yli 3 kilometriä, niin paljon alle varttiin, että se oli varmuudella 3 kilsaa alle varttiin. Koska koulussa ne pahimmat kiusaajat juoksi 3 kilometriä varttiin, niin mä ajattelin, että ne on niitä hyvillä geeneillä syntyneet, mihin ei kukaan muu pysty, ja se on tosi epäreilua, että ne sit mua kiusaa sen takia, että ne on vaan syntynyt tuommoiseksi. Niin se oli semmoinen, että kun mä olin sen tehnyt, niin mulla vaan kyyneleet valuja kaiken lisäksi. Yksi mun työkaveri tuli just silloin salille ja kysyi, että mikä sulla on. Niin mä en muista, mitä mä hänelle vastasin, mutta se oli jotain luokkaa, että ei kun mä vaan osaan juosta tai joku tällainen yhtä typerä juttu. Mutta se oli hieno hetki. Mä nyt haluan itse kertoa kans, siis mulla on vähän samanlainen tarina. 2015 mä aloin tekemään tyyliin 7 punnerusta ja 7 vatsalihasliikettä ja 7 selkäystä tälleen. Ja siitä on päädytty siihen, että mä käyn nyt 2 kertaa viikossa salilla yhäkin. Mutta siinä oli sellainen liikuntalarppi, joka mut sai siitä aktivoitumaan. Mä pitkän ajan roolipelaalarppaa ja harrastanut skidista asti, niin se oli vaan se liikuntalarppi sai, mutta sitten niinku viimein niinku lähtee sieltä kotoa, että ei ne olekaan enää niitä kehonpainoliikkeitä. Nyt mennään salille ja nyt oikeasti tehdään ja muuta. Mutta judo oli toinen semmoinen. Mä oon jo lapsena, mä halusin, kun mä koulukiosittiin, mä halusin mennä itsepuolustuslajiin, että mä osaisin olla niinku, että mä en enää tönitä ja muuta, vaan pystyn antaa takaisin. Mutta vanhemmat oli sitä mieltä, että nämä japanilaiset itsepuolustuslajit on sellaiset, niissä on semmoisia hengellisiä elementtejä, jotka ei sovi kristitylle, joten et voi mennä niihin. Älä sinä poika ala paholaista palvoa. Niin, nimenomaan. Älyttömimpiä syitä, miksi olen koskaan joutunut jättämään liikuntaa tekemättä. Viimein sitten menin 3 vuotta sitten, menin judon alkeiskurssilla. 6 viikon jälkeen katkesi kylkiluu. Se alkeiskurssi jäi siihen. Sitten tuli covid. Sitten seuraavana vuonna ei ollut alkeiskurssia, en päässyt koko kurssille. No seuraavana vuonna se sitten taas järkättiin, eli niin kuin viime syksynä. Viime pääsin sitten uudestaan osallistumaan. En ollut pitkään ollut siinä, niin ihan pieni nirhaama tatamiin, jalkapöytään, tulehdus levisi imusolmukkeeseen, se lähti leviämään imusuonta pitkin jalkaan, siitä tuli tauko. Sitten tuli uudet covid-rajoitteet, siitä tuli tauko. Sitten kun oli eka vyökoe, mä en ollut tietenkään valmis, kun mulla oli ollut 2 tämmöistä taukoa siinä. Sitten mä sairastin covidin itse. Siitä tuli kuukauden, mulle lääkäri sanoi, että älä kuukauden liiku, kun se on sydämelle. Niin kuin, että se sydänlihastulehdus ilmeisesti riski on iso, just mä olen siinä riskiryhmässä jotenkin. Ja sitten viime kesäkuun alussa, viimeisessä mahdollisessa vyökokeessa sillä kurssilla mä pääsin siihen vyökokeeseen. Mä olin ukena, eli uke on se, jota niin kuin se niin sanottu tori, eli toinen tekee ja toinen on siinä niin kuin heitettävänä. Ekas heitossa mä tuun väärin alas, mä laitan käden, niin kuin ukemis lyödään käsi, ja mä tuun suoraan reisi siihen käden päälle. Ja saan deadlegin, mikä se on suomeksi, puujalan. Mutta koska puujalka aktivoituu vasta sitten, kun sä lopetat liikkumasta, niin mä vedin sen vyökokeen loppuun sillä kipeällä puujalalla. Mä pääsin siitä läpi, se ei siinä vielä iskenyt, mutta kun mä pääsin kotiin ja istahin siihen mun niinku työpöydän ääreen, ja siinä vaiheessa niinku kynnelle tulee se. Koska et 3 vuotta, juttu mikä pitäisi saada noin 1,5 vuodessa, mulla on se viimein se niinku keltainen vyö, niin siitä vaan niinku, tämän takia halusin kysyä sultakin näitä, koska mä oon ihan varma, että kaikkien ihmisten, jotka on tavallaan luullut, että ne ei pysty johonkin, ja sitten ne ylittää itsensä, niin se emotionaalinen reaktio oikeasti on aika raju. Ja mun mielestä ne on myös täytyy tosiaan niin kuin elämän parhaita hetkiä.
Ne on semmoisia niin kuin tähtihetkiä. Ja sitten se on hauskaa, just joku työkaveri tulee salille ja kysyy, mikä sul on? No mä en ole koskaan ollut näin onnellinen. Siis tämä sama työkaveri tuli kerran. Mä olin työpaikan ruokalassa tai siinä Business Parkin alakerrassa semmoinen tosi makea ravintola. Mä olin siellä syömässä kauimmainen pöytä nurkassa. Sama työkaveri tulee siihen. Kysyy, onko tässä vapaata? No on. Jäätävä iso pöytä, minä yksin siinä. Sitten mulle tulee yksi tekstiviesti tai WhatsApp-viesti, jota mä olin odottanut. Katoin sen, purskahdin itkuun. Vaan kysyi, että haluatko puhua? Mä sanoin, että en. Sitten hän syöi kiltisti hiljaa siinä. Mä itkin menemään. Mä oon 3 kertaa itkenyt työpaikaa, niin nämä oli ne 2 kertaa. Hän on joutunut todistamaan molemmat. Oi voi. No, mutta sellaista se on. Kyllä. Ai, ai. Mä voisin kans vähän komppaa tuohon liikuntajuttuun, kun mä oon taas brassijutsussa käynyt. Ja mulla on nyt taas taukoa, koska tuossa nyt meni alaselästä toi vähän niin kuin välilevy tykkäskyttyrää. Ja nyt on vissiin pari viikkoa pitänyt sit taukoa ja luultavasti loppuvuoden. Mutta siis mä oon vielä valkoisella vyöllä. Ja mä aloitin ekan kerran 6 vuotta sitten. Ja sitten on tässä ollut... Sitten mulla oli yhdessä vaiheessa pidempi tauko joskus joku 2-3 vuotta, kun ihan vaan sen takia, koska mä ostin moottoripyörän ja en halunnut, että, tai halusin, että mä pystyn ajaa moottoripyörällä ihan vähän niin kuin tälleen muuten, että, koska mulla on ranteet. Ranteet mulla meni eka paskaksi. Eka meni oikein ranne, sitten meni vasen ranne, ja sitten mitäs mulla on mennyt, kyynärpäätä, olkapäätä, varvas, täältä näin, ja tällaista, että nyt niinku, tai tääkään ei ole mun ensimmäinen tauko tänä vuonna, että alkuvuodesta oli just toi varvas, sitten kesällä oli kyynärpää, ja varvas uudelleen, ja sitten, ja itse asiassa nyt sitten niinku muutenkin, niin mä on sitten joutunut pitämään painitussuojaa treeneissä, että koska mä totesin, että okei, joko mä pidän ties kuinka monta kuukautta taas taukoa, että tuo varvas tulisi jotenkin kenties kuntoon, tai sitten mä vaan keksin jonkun keinon, että miten mä pystyn käymään treeneissä, ja sitten painitussa tuli sitten se ratkaisu siihen, mutta sitten vaan nyt tuli tuollainen uusi ongelma tällä kertaa, ja siis treeneissähän mulla on myös niinku rannetuet, koska muuten no viime kesä oli viime kerta, että rannettuista niin vuosi sitten viime vuonna, niin rannettuista huolimatta meni ranteet taas kipeyty ja sitten piti pitää kesätaukoa. Kyllä mä halusin sille siniselle välille päästä siitä, että kovasti tulee näitä vastoinkäymisiä. On niitä joo, mutta mä en ihan varma, miten nykyään se käytäntö on. Että... Niin mä jotenkin käsittelen, että passiivisuuskäytössä opettaja vaan niin kuin arvioi sun kehitystä. Se on jo yksi, tämän mä oon ymmärtänyt näin, että voi esimerkiksi sinisellä päästä just niin kuin kautta tai sitten vyökkokojen kautta. Mulla oli aikoina yksi tiimiläinen, joka harrasti samaa lajiin, niin sieltä tuli kerran viesti, että teki siis työtä, jossa vastataan puhelimeen työksi, jolloin ääni on tärkeä. Niin tuli viesti, että on saikulla, en pysty puhumaan, BJ-harkoissa meni kurkku. Ja mä en tiennyt ollenkaan, mistä on kyse. Menin googlaamaan, mitä BJ tarkoittaa. Ja mä kadun, että mä tein sen työkoneella. Mutta se on ilmeisen vaarallinen laji. No tavallaan siis, se on nivelille ikävä laji tavallaan, mutta että siis jos ajattelee vertaa vaikka nyrkkeilyyn, niin siinä kun ei ole mitään päähän kohdistuu iskuja, tosin mulla tuli vastapalloa kantapää tuohon nenän yläpäähän tuossa alkuvuonna, niin että kyllä se niitäkin joo, mutta siis sellainen, että tavallaan niin tuommoista... semmoista
No miten... Tai no... No ensin sanoin, että pysyvää vaikea vammaa on vaikeampi tapahtua, mutta siis kyllä nyt hyvin helposti varmaan voi... Kyllähän siinä loukkaantumisia tapahtuu, tosin sitäkin voi tehdä niin kuin turvallisesti. Joo. Tai sanotaan ehkä, jo aivovammoja ei niin tapahdu, mutta sitten ehkä enemmän, niin kuin, tai mitä voi, jos tähän on tämä, että nyrkkeilijöillähän on aika yleistä, niin kuin, tai koska tulee niin kuin toistuvia tota, aivotärähdyksiä, niin sitten se on se, mikä se on se, siis, onko se CT, chronic traumatic encephalopathy, vai mitä joku se onkaan? Tämmöinen, ja siis dementiaanhan ja Alzheimerihan se useimmiten johtaa, ja Parkinsonin tautiin ja tämmöisiin. Joo. Et niin kuin just Muhammad Alihan oli, että sillä oli Parkinson. Joo, tosin sehän kyllä ei vissi. No, en mä tiedä, onko siinä selkeää yhteyttä nyt sit ollut sillä tai havaittu. Mutta kuitenkin se, niin kuin... Näissä lajeissa, missä tulee iskuja päähän, siis myös joku jenkkifutis. Joo, no sehän se on se, mistä on se isoin se CT-tutkimus tullut. Se, siitä on se Will Smithin elokuvakin, se on aika hyvä itse asiassa. Onko se Will Smith? No joku kuitenkin. Ja sitten mainitaan siis, jalkapallossa nyt pohditaan, että pitäisikö junnuilta kieltää puskeminen, pallon puskeminen päällä. Joo. Koska se ilmeisesti niin kuin junnuna on kaikkein pahinta jos. Mutta joo, no, noista siis toki painilajit on vääjäämättä. Siis jos väännetään voimalla, kaksi ihmistä vääntää toisiaan, yrittää saada toisen luovuttamaan, niin vääjäämättä siihen liittyy niitä riskejä, että siinä tulee, niin kuin just vaikka se, mun kylkiluu katkesi, kun meillä on semmoinen harjoitus, että sidotaan kaveri, ja kaveri yrittää paita siitä. Mut oli sidottu maahan, ja mä yritin paita siitä sidonnasta, ja riuhdoin liikaa, ja naks. Niinku, mutta se on toisaalta se on tavallaan se lajin luonne, että sit, jos sä lähet tommoseen juttuun mukaan, niin kai sun pitää niinku hyväksyä se, että siihen kuuluu. Et, mä en tiedä, siis onhan näitä niinku juoksijoillakin omat, toki ne tulee enemmän niin kuin rasitusvammoina, jos mä en ole ihan väärässä. Mulla oli, olisiko se ollut peräti se eka vuosi, kesällä 2018 mä lähdin tuohon valmennussuhteeseen mukaan, niin siinä talvena, se oli vielä talven viimeinen päivä, kun satoi lunta, niin mä lähdin kotoa vahingossa ilman housui liikkeellä. Ja no mä tajusin se tietenkin jo rapussa, että nyt mulla on jäänyt aamu rutiinista joku vaihe pois, kun mulla ei ole niinku housuja, niin takaisin kotiin. Mutta tämän takia mä olin niin myöhässä, että mä lähdin aika vauhdilla sit uusi yritys bussipysäkillä. Joo. Mä asun semmoisen järjettömän jyrkän mäen niinku rinteessä olevassa talossa. Ja siinä oli jäätä siinä mäessä niinku siinä joka talvi, mutta kun sitä lunta oli satanut siihen päälle, eihän mä muistanut, että siellä on jäätä siinä mun kiireessä. Niin liukastuin siihen, mulla murtuu pohjalluun. Joka onneksi turha, sitä ei ihminen tarvi mihinkään, että ei tarvi kipsaa, ei mitään siellä, se vaan on, tekee kipeätä, piti vaan välttää niin kuin tekemistä. Seuraava tapaturma oli nyt tänä kesänä, kun mä ajoin sit polkupyörällä. Ja aivan täydellinen keli, kiva asfalttitie, kaikki niin kuin, aivan täydelliset olosuhteet. Ihan yhtäkkiä tyhjästä siihen, mä huomaan, että siinä tiellä on semmoinen lapsen nyrkin kokoinen kivi, suoraan pyörä menossa kohti sitä. Niin mitä mä pöljä teen? Mä yritän väistää sitä kiveä ja jarruttaa samaan aikaan, niin pyörähän lentää alta pois. Mun olisi vaan pitänyt mennä eteenpäin ja katsoa, jos se osuu kiveen, se osuu, jos se ei osu, niin hyvä juttu. Mut yritin väistää, kaaduin. Yritin ottaa kädellä vastaan, koska sehän luonnollisesti pelastaa tilanteen, niin mulla murtu täältä. Kaksi luuta, jotka on turhia, niitä ei tarvinnut mihinkään, mutta se piti kipsata, mikä oli turhaa, koska ne luut on nyt kauempana alkuperäisestä paikasta kuin ennen kipsiä. Aivan. Niin nyt seuraavaksi, jos se oireilee tai pysyy kipeänä, niin ne leikataan pois, mikä on Suomessa hoitomuoto siihen tilanteeseen. Ja käsi alkoi parantua, niin salilla aloin palautella salitreeniä itselleni. Nostin, tein penkkiä käsipainoilla. Ihan normaalit 15 kilon painot, ei mitään ongelmaa nostella, kunnes yhtäkkiä tämä käsi, joka oli murtunut, niin siihen iski hirveä kipu. Se valahti automaattisesti se käsi jotenkin alas, 15 kilon paino suoraan rinnan päälle. Ja mä ensin luulin, että mulla meni selässä jotain, koska selkä tuli kipeäksi.
Ja mä ajattelin, että eihän se eläisi mikään luumurru, vaan se on joku lihasvamma siellä. Että kyllä se paranee, mutta pitkin viikkoa se kipu paheni. Kunnes sitten se oli no suunnilleen 6 päivän kuluttua sunnuntaina, niin se oli niin kipeä, että makaaminen paikalla ja hengittäminen sattui. Ja se alkoi sattua jo rintaan. Menin lääkäriin, niin mikään ei ollut murtunut, mutta siinä on rustoon tullut niin kova osuma, että se rusto on vaurioitunut. Ja sillä oli joku nimi, jota mä en enää muista sille tilanteelle, niin sille ei voi mitään. Se vaan sit itsekseen paranee jossain kohtaa. Että kyllä näitä tapahtuu niin kuin tällaisissakin. Laji kuin laji, niin ei se niin kuin... ja se jotenkin, se on vanha sanonta, että urheilija ei näe sitä tervettä päivää, mutta itse asiassa mä luulen, että urheilija kuitenkin lopulta näkee niitä terveitä päiviä enemmän kuin muut. Ja hassu juttu. mutta kun mä aloin ne liikkuu enemmän, en mä tiedä mitä toi muotoilu tarkoitti, mutta siis mä olin aikoinaan, mulla oli 3 kertaa vuodessa flunssa ja tosi usein poskiontalon tulehdukset ja jatkuvasti kaikki kivoja kodeinipitoisia yskälääkkeitä, joita oli kiva juoda ihan vaan, kun perjantaina tuli väsyneenä töistä kotiin, niin nyt on taas vähän olo, että taitaa tämä yskä tulla täältä. kuitenkin, niin kävin aika usein lääkärissä. Nyt sitten 4 vuotta 40 kiloa myöhemmin, niin en mä muista, tämä on todella naurettavaa, että koronan aikana mä en ollut kipeänä. Siis mä oon elämäni terveemmässä kunnossa ja mä en ole mitenkään ollut eristäytyneenä kotiin, vaan mä oon niin kuin liikkunut tuolla kohtuu vapaasti ympäriinsä. Koska mun työ on ollut semmoista, että mä oon käynyt siellä työpaikalla ihan koko ajan. Niin jotenkin sitä vaan täysin pysyy ihan eri... No... jossain terveystilassa. Myös ruokavalio tietysti vaikuttaa tosi paljon. Ja just se, että saat sä kaikki tietyt mikronutrientit ja muut, riittävästi vitamiineja ja muuta. Että niin kuin itse just jännä, kun mainitsin, että mulla oli covid tänä vuonna. Siis se on oikeasti eka kerta, kun mäkin ollut vuosiin kipeänä. Esimerkiksi kuumeessa. Että siitä lähtien, kun alkoi liikkuu, mun niin kuin pahin on tää tupakointi. Mä oon off-tupakoinut tässä viimeiset kuinka monta vuotta, ja viimeiset 2,5 vuotta etenkin ollut sellaista, että niin kuin on pitkiäkin kuukausikin taukoja tupakoin, sitten taas palaa ja taas uudestaan ja ei ja kyllä. Ja mä huomaan sen, että kun mä poltan tupakkaa, niin silloin on sellaisia, että hei, mä saatan olla tulos kipeäksi ja nenä on useimmin tukossa ja allergiaoireet on pahempia ja tämän tyyppisiä juttuja. Mutta sitten aina kun on tupakoimatta, niin sitten tulee aina niin parempi olo, ja sitten kuitenkaan sä et pöljänä muista sitä hommaa. Ja mulle se liittyy sosiaaliseen, koska no, itse asiassa sinunkin olen käytännössä tutustunut tupakkakädessä. Siis mä muistan, vahtimestarit yritti raahata sut siitä seminaaritilasta pois, kun sä olit se, joka siellä poltti, kyllä. No ei näin, mutta siis, se, missä kohta me juteltiin ensimmäistä kertaa niin, että siinä ei ollut muita ympärillä. Kyllä, silloin sä olit tupakalla ja mä olin lähdössä salaa ostamaan nikotiinia. Kyllä. Että kun tämä on se vähän niin kuin hassu juttu tupakoinnissa, että se kuitenkin tietyllä tavalla on se paikka, missä niitä kavereita saattaa tehdä. Mulla on myös muita kavereita, joita en varmasti olisi tavannut, jos en olisi tupakoinut siihen aikaan, kun ne tapasin. Se on vaikea selittää, mutta niinku, siihen on ne omat juttunsa. Pakko sanoa, mitä enemmän ikään on tullut, sitä enemmän mä oon yhä silleen, että en halua tupakoida. Sä oot ihan viaton ja sä et halua tupakoida, mutta elämä vaan palkitsee aina, kun sä oot spaddu huules tuolla jossain, niin mukavia ihmisiä tulee ja kivoja asioita tapahtuu. Ehkä mun aivoissa on joku väärä niin kuin firing siihen, että tupakka antaa hyviä asioita mun elämään. Samaa tekee myös alkoholi. No joo. Mä luulen kanssa, että baarissa ja niin kuin just opiskelijabileissä pikku hiprakassa, niin kuin monen ihmisen on tutustunut joskus. Alkoholin mä jätin siis silleen, että joisin itseni semmoiseen tilaan, että enemmän kuin se 1 tai 2 annosta, joka sitten lähtee muuttaa, niin 2015 juhannus oli jotenkin se viimeinen. Se krapulava oli semmoinen, että ei hyvä päivä. Mä oon 35, mä painan 115 kiloa, mä oon krapulassa ja mua vituttaa. Se oli myös se 2015 tuli se vuosi, kun mä aloin tosiaan tekemään liikuntaa. Jaha. En kylläkään koskaan juonut
niin kuin usein, mutta kun mulla on se paha tapa, että jos mä juon sen, sanotaan 3-4 annosta, niin sitten mä juon niin pitkään, kun mun tajunta pysyy. Käytännössä niin kuin pysyn tajuissa, niin se on vähän huono. Siis mulla on ihan sama, ja mun suurin ongelma on se, että vaikka mä olisin kuinka humalassa, niin mä oon hirveän miellyttävä, kohtelias ja vaikutan selvältä. Eli mulle myydään baarissa niin kauan, kun se on vaan auki. Aivan. Se on tosi huono kombinaatio. Kyllä. Kyllä. Se on, mutta ehkä se on geneettistä. Mä luulen, että se on tietyllä tavalla geneettistä, koska niin kuin alkoholista ja suvusta löytyy. Meillä vähän varmaan kaikilta löytyy kyllä Suomessa. Se on kyllä täysin. Mulla on ihan sama juttu. Gabor Mate-kirjassaan Mr. Normal kyllä puhui hän siihen tyyliin, että mikään ei olisi tavallaan ainakaan addiktiot geneettistä. Mä en muista, miten se sen kuvasi, mutta käytännössä siis se oli vähän niin kuin siis selleen, että tavallaan, että se, jos sun vanhemmat on vaikka alkoholista ja lapsesta tulee alkoholisti, niin se voisi tehdä sellaisen tavallaan virhepäätelmän, että okei, se on geneettistä. Mutta siinä on se kasvuympäristö. Kun sä kasvat siinä alkoholihuuruisten vanhempien ympärillä, että miten ne kasvattaa sua ja minkälainen, kuinka turvaton se koti on ja niin poispäin, niin se altistaa sitten just addiktioille tavallaan, koska se on tavallaan riittävän traumaattinen sit se lapsuus. Sen teesi on enemmänkin just, että se niin kun tulee, se ei ole sellee geneettistä, vaan se opittuu. Niin, käytännössä aivan. Sitten sitä että mikä se tulee sitä ympäristöstä sitten. Työttömyys periytyy, koulutustaso periytyy tosi voimakkaasti. Eihän me niistäkään sanota, että toi työttömyys on geneettinen ongelma. Se on ihan totta. Sittenhän on tämä just kanssa, että niinku geenithän toimii myös niin, että nehän aktivoituu tai ei aktivoidu. Että vaikka sitten olisikin jonkinnäköistä alkoholismigeeniä, niin sehän ei välttämättä niin kuin aktivoituisi. Että se tavallaan sen vähän niin kuin ongelman redusoiminen niin kuin geneettiseksi, niin se on vähän turhan yksinkertaistettu. Tuo on jännä juttu, kun miettii, että mä oon kasvanut ympäristössä, jossa kuuli koko aika, kuinka suvussa on alkoholiongelmaa. Mun vanhemmat ei käyttänyt käytännössä ollenkaan alkoholia. Se oli ihan täysin, meillä ei ollut missään juhlissa, ei missään. Mun isovanhemmille ihan sama. Tai no siis isän vanhempia mä en hirveän hyvin oppinut tuntea, kun ne kuoli pois toinen. No vaikea sanoa, murhattiinko vai kuoliko muuten vaan epämääräisissä olosuhteissa toisen ihmisen kanssa ollessa. Mutta siis kuoli, kun mä olin tosi pieni, toinen joi itsensä hengiltä sen jälkeen. Mutta sitten äidin vanhemmat taas ei käyttänyt ollenkaan alkoholia, koska äidin isällä oli niin paha ongelma, että se oli ollut linnassa sen takia, että se oli juonut liikaa ja ajanut autolla. Siihen aikaan rattijuopumuksesta joutui vankilaan ja vielä rakentaa Helsinki-Vantaan kiitorataan, mikä on tänä päivänä tosi outo ajatus. Seutulan työsiirtola on vieläkin olemassa siltä jäljiltä. Mahtavaa. Avovankilana. Joo. Mun kaveri oli totaalikieltäntö ja istui siellä. Okei, eli nykyään joutuu siitä. Mut kuitenkin niin, mulle on siis pienestä pitää opetettu sitä, että tämä on geneettistä ja paha sut vie, jos käytät alkoholia ja muuta. Ei saa koskea vahingossakaan paha juoma, aikuisten juttu, et kokeile. No sit kun musta tuli täysikäinen, mitä mä teen, mä ostan viinaa. Ja se oli, kun olisi uusi maailma auennut mulle. Musta oli paljon itsevarmempi. Mä uskalsin puhua ihmisille. Mä ehkä jopa pidin itsestäni, mitä mä en lapsena. Siis mulla on tosi haastavat kasvuolosuhteet ollut ja mä oon vihannut itteeni. Ekan kerran mä oon miettinyt itsemurhaa lasten tokalla, mikä ei ole tervettä ollenkaan. Se ei ole kovin tervettä, ei. Joo. Ja niin pointti oli se, että alkoholi tuntui tosi hyvältä. No totta kai mä aloin juoda sitä. Mä olin muutama vuosi, josta mä en ole hirveän ylpeä ja elämä olisi voinut ottaa ihan eri suunnankin silloin. Niin onko se oikeasti ollut geneettistä vai onko vaan se mun traumaattinen lapsuushistoria ja sitten se opetus siitä, että sä muuten oot sit niitä, että kun sä alat juoda, niin sä et pysty lopettamaan, jolloin mun ei tarvikaan lopettaa. Niin. Koska, se on mielenkiintoinen kysymys. Sä et edes pystyisi lopettaa kuitenkaan, niin. Miksei syrjittää. Joo, kyllä. Se on hyvä kysymys siis ja mä läträsin alkoholin kanssa, kun mä olin itse
itse siis me ollaan molemmat Lappeenrannassa ollut teekkareina. Ja oliko se vielä niin, että sä aloitit just siinä vuonna, kun mä vaihdoin sitten Kuopion yliopistoon? 2002 mä aloitin. Eli sä aloitit vuotta, mä oon vuosi oltu yhtä aikaa Lappeenrannan teknisessä korkeakoulussa. Mutta joo, siis itse läträsin sitten teekkarina, koska mä olin ollut siihen asti käytännössä täysin absolutisti. Mä tuun taas perheestä, jossa on alkoholismia, joten mulle se oli semmoinen, että mä en tuohon koske. Mutta sitten meni eka parisuhdepoikki, joka aiheutti sen, että piti jotenkin lääketeettänsä. Ja toi on musta just, että niin kun se Gabor Mate puhuu tosi paljon siitä, että se mitä ihmiset hakee, oli se sitten alkoholismi, oli sitten jotkut nämä kovemmat huumeet, amfetamiinit tai opiaatit, niin ihmiset hakee sitä menetettyä tietyllä tavalla, niin kuin, koska se tulee se semmoinen niin kuin alkoholiskin lämmin ja mukava olo, ja sä jotenkin tykkäät itsestä, jos tulee sosiaalisempi ja mukavampi. Ja se vie sen niin kuin trauman sinne jonnekin taka-alalle, mikä sua siinä niin kuin haittaa. Niin se on just toi, että se että addiktio tietyllä tavalla on, se on niin kuin, se itsessään edes silleen ole sairaus, vaan se on toisen sairauden itse lääkitsemistä epäterveellä tavalla, jotenkin näin. Ja just toi, että niin kuin Suomessa puhutaan talvisodan traumasta, että kun se porukka tuli sieltä kotiin, ei ollut psykologia tai psykiatria, jotka olisi voinut niitä sotilaita, jotka on joutunut, ensin ne on ollut ihan tavallisia maanviljelijöitä ja ties mitä, työläisiä, kauppiaita ja muita. Sitten joutuu käymään siellä, näkemään sen karmeuden, kun melkein kuitenkin Suomi kaatuu, ja mikä määrä siellä on niin kuin kuollut niitä venäläisiä. Jokuhan jokaisen niistä tappanut, niistä Neuvostoliiton sotilaista. Et ne on kaikki tavallaan tullut tappajina takaisin sieltä. Ja siinä on pitänyt yhtäkkiä taas olla maanviljelijöitä ja kauppiaita ja työntekijöitä ja muuta. Ja ei ole mitään niin kuin sopeuttamispalveluita. Koska maa on siinä kunnossa, että jos et sä oo sitä, niin kaikki kuolee nälkään. Kyllä. niin se, että sitten nämä on hyvin paljon juonut alkoholia ja käyttänyt sitä siihen, ja sitten niiden lapset on traumatisoitunut siitä, että niillä ei ole ollut faijaa, joka olisi pystynyt edes handlaamaan oman elämänsä. Ja se on niinku kertautunut polvesta toiseen. Et kun puhutaan talvisodan traumasta, musta siinä on ihan perää. Et Suomessa on siinä mielessä, ei se ehkä uniikki tilanne ole, mutta aika erityinen tilanne, koska täällä kuitenkin niin iso osa siitä miessukupolvesta plus naisista vielä oli se rintamalla, koska meillä oli pakko pistää kaikki sinne, kun muuten olisi käynyt huonosti. Suurimmassa osassa maista kuitenkin armeija muodostaa joitain prosentteja populaatiosta, koska ne on niin isoja populaatioita. Niin musta tuntuu, että siinä on ihan perää, että me puhutaan siitä talvisodan traumasta, ja ehkä niin kuin jos puhutaan siitä, että Suomessa joka kuudes aikuinen kokee jonkun kaltaista alkoholiongelmaa, niin voidaan katsoa sinne historiaa ja miettiä, että olisiko siinä niin kuin jatkumoa. Joo, se on just se trauma tavallaan kulkee suvussa tavallaan eteenpäin, jos ei sitä joku osaa tavallaan pysäyttää. Ja se vaatii sen tietynlaista tietoisuutta sitten, tai ymmärtää sitä, että, tai sanotaan heräämistä, että herää siihen, niin kuin, että mitä traumaa itse kantaa, ja sitten ettei sitä niin kuin, dumppaa niin kuin jälkikasvulleen. Se on vähän niin kuin se. Mutta tuosta kun sä sanoit just kanssa, että alkoholismista tai addiktiosta sairautena, niin se Gabor Mate niin kuin puhuu siitä just siihen tyyliin, että se ei näe niin kuin näitä sairautena, koska niistä tavallaan aina se, että joku ottaa alkoholia, joka on addiktoitunut siihen, niin se saa siitä jotain. Et se, että ei kukaan niin kuin, että jos vertaa sitten johonkin oikeaan sairauteen vaikka syöpään, niin et se siitä saa mitään. Et siinä on kuitenkin sellainen iso erottava tekijä sitten addiktiossa ja sitten varsinaisten sairauksien välillä. Ja toikin on määrittelykysymys, mikä on sairaus. Et kun miettii, homoushan on ollut sairaus vielä, kun mä oon syntynyt. Mä oon jonkun aikaa elänyt sitä, no vauvana nyt on vaikea määritellä, että tämä homoksi, mutta siis kuitenkin teknisesti ottaen, niin jonkun aikaa se on ollut sairaus. Joo, ja siis se on selkeä kyllä sellainen tekijä, mikä, kun puhutaan, että erikoiset ihmiset, niin tekijä, mikä saa sut vähän niin kuin stand out yhteiskunnassa. Nykyisin paljon vähemmän kyllä. Siis kyllähän sen niin kuin, jutut on muuttunut, mutta en mä tiedä, haluatko sä puhua tuosta enemmän?
Mistä? No siitä, miten homoseksuaalisuus on näyttäytynyt. Voi sulle. Taivas varjelle, siihen ei riitä niin kuin tämän maailman aika ollenkaan. Joo. Siis sehän täyttä kuraa, mutta pitää muistaa, että mä oon elänyt nuoruuden siellä 90-luvulla, jolloin kyllä. Tämä oli ihan eri maa. Jep. Kun nykyään, että mä oon ottanut turpiin kadulla homouden takia kylän aivan. Ainoana homona tapulikaupungissa. Aivan. Ja nythän me eletään ihan eri maailmassa. Kyllä. Mutta ihan piruutta, niin mä elän kyllä vieläkin rekisteröidyssä parisuhteessa, enkä missään avioliitossa, koska se on kovalla vaivalla hankittu ylipäätään toi oikeus aivan. Suomeen, niin mä en sitä muuta ennen kuin valtio pakottaa muuttamaan. Okei. Okay. Mut työelämässä on kohdannut semmoisia mielenkiintoisia ilmiöitä yhä, siis hyvinkin myöhään vielä. Ja tietyllä tapaa on jollain tapaa, onko se ulkopuolinen oikea termi, mutta siis on keissejä, jossa niinku on pyydetty, että älä asiakkaalle tuo puolison sukupuolta esiin. Tai sun homous, esihenkilö on voinut sanoa, että sun homous ei vaikuta siihen, miten mä arvioin sun työpanosta. Ei pahalla, toivon mukaan, vai ihan vilpittömästi, että on ihan fine. Mutta siis eihän toi ole normaalia sanoa noin. Ja sitten heti perään tullut pyyntö, että älä kuitenkaan töissä puhu niin kuin hirveän paljon, että kun se voi loukata joitakuita, kun meillä on homofobikkoja töissä. Niin tällaisia niin kuin kommentteja on törmää aika paljon. Et ehkä ärsyttävimpiä, no voi olla, että heteromiehet kohtaa ihan samaa kysymystä, että miksi sä palkkaat naisia tänne töihin. Mulla on tullut, että onko ulkonäkö ollut syy, miksi sä oot palkannut ton nuoren miehen tänne töihin, tai annoit sä siksi palkan korotuksen. Että se jännä, että tulee niinku tämmösiä. Niin ne ennakko-oletukset. Niin. Koska toihan on melkein niinku, kun sä mainitsit sen, että no minkä takia kaikki sihteerit on, kaikkien johtajien kaikki sihteerit on yleensä kohtuunuoria, kohtuunnäköisiä naisia. Onhan siinä nyt joku yhteys. Et siis, nyt se on, sä liikut se on, tosi vaarallisilla vesillä, koska mun assistentti on nuori mies. Mutta se on myös tietyllä tavalla peilausta siitä, mitä se heteromies katsoi, että se itse tekisi semmoisessa asemassa. Että jos sä mietit sitä siltä kannalta. Siis mä oon törmännyt ihan oikeasti 2000-luvulla tilanteeseen, jossa toimari sanoo, kun firma etsitään uutta sihteeriä, toimari sanoi, että emme nyt miestä voida haastatella, ei se siinä tehtävässä kauaa pysy. Koska mies haluaa uralla eteenpäin. Päinvastoin kuin ne naisreppanat, jotka ei halua uralla eteenpäin, jotka on kiitollisia, kun ne saa täällä tehdä jotain, minkä hän katsoo todella väheksyttäväksi työksi. Se on tosi erikoinen tollainen. Ne on sellaisia, mitä on. Ja siis tietysti ihmisten kategorisoiminen demografioihin, niin kuin mitä me kaikki tehdään jonkun verran, johtuu siitä, että me halutaan säästää ajatusenergiaa. Mutta se, että niinku, kun, jos sä haluat oikeasti elää, niinku, tavallaan se, mikä mua haittaa myös identiteettipolitiikassa, on se, että kaikki, et eihän kaikki homot ole samanlaisia esimerkiksi. Tai etenkään koko se LGBTQI-yhteisö, niin eihän se ole mikään yhtenäinen joukko, vaan siellä on ihan sika erilaisia ihmisiä. Mäkin tiedän tämän, kun siis rauhanaktiiveissa on paljon tähän kuuluvaa porukkaa. Niin se on jännä, että sitten kun ne niputetaan kaikki yhteen ja niissä puhutaan yhtenä tavallaan, ja sitten ne vielä itse niin kuin identiteettipolitiikassa tavallaan tuo sen, että hei, me ajetaan kaikki tämän saman porukan etua, mutta itse asiassa se ei välttämättä ollenkaan mene niin. Kyllä. Ja se, että ihmisen kohtaa yksilönä on, ja mä luulen, että johtamisen esimerkiksi toi on ihan niin kuin ensiarvoisen tärkeä taito, että sä pystyt katsomaan niiden vaikka demografioiden tai näiden läpi. Ja se, että musta on jännää tietyllä tavalla, okei, niinku, mä en halua väheksyä sitä, mitä sä oot kokenut, mutta se, että mäkään en ole miehisin mies millään tavalla, vaikka olenkin hetero. Ja mä veikkaan, että jos mulla olisi testattu lapsen, mulla olisi varmaan todettu jonkun asteinen Asperger tai tämmöinen autismispektrin häiriö. Sittemmin oletan, että mulla ei sitä ole niin kuin aikuisella, mutta että niin kuin se, että mä oon ollut erilainen kuitenkin. Ja ihan jo se, että olet pienessä kaupungissa ainut poika, joka haluaa oppitunnilla oppia, kun kaikki muut haluaa kotiin. Niin siis se on tosi monta syytä, missä voit joutua syrjityksessä olla turpaas. Kyllä. Että ei siinä niin kuin mitään. Ja kun itse oon aika individuaalinen ihminen ja lähden siis... Mä mietin, että ihan viime päivinä, että kun katsoo kaikki ihmisiä maailmassa, ihan niin kuin kun kadulla tulee porukka vasta katsoa niitä silmiä,
sä jotenkin niin kuin näet niiden silmistä, että mitä ristiä ne kantaa. Tai että mitä ristiä, mutta jotenkin, että kaikki kantaa sitä omaa ristiään. Ja kaikki luulee, että ne pystyy näyttelemään, että ne ei kantaisi sitä omaa ristiään. Mutta ne kaikki kärsitään. Tavalla tai toisella, syystä tai toisesta. Ja mun mielestä se, että me ei edes puhuta siitä kärsimyksestä avoimesti, että mitä me on jouduttu kohtaa meidän syistä, niin me ei ymmärretä toisiamme ja toistemme kärsimystä myöskään sen takia. Mä otan tämän tosi kristillisellä kielellä, koska se on mulle luontainen tapa miettiä tätä asiaa. Mutta ymmärrät varmaan, jos mä sanon, että kaikki kantaa omaa risteä, mitä se tarkoittaa. No, tää on se, kun puhuttiin, että länsimainen kulttuuri osaisit siellä baarissa käyttäytyä, niin osaat ymmärtää nämä arkkityypaaliset ilmaisut, mitkä tähän meidän kulttuuriin liittyy. Siis toi ihan jänne just toi, että yksilön kohtaaminen, koska kaikkihan haluaa tulla nähdyksi ja kuulluksi työpaikalla. Ja sitä varten ihmiset on valmiita maksamaan omalla työllään esihenkilöiden liksaa, että on joku, joka näkee ja kuulee ja on tukena ja jeesinä. Ja sitten taas jos miettii niin kuin johtajan näkökulmaa, niin toi tulee tosi vahvasti jo siinä, että miten saadaan se jengi pelaamaan yhteen. Kun jotakuta motivoi raha, siis joku on ihan vilpittömästi töissä sen takia, että hän haluaa tienata ihan hitokseen, hän haluaa tehdä hyvää duunia saadakseen lisää rahaa. Ja se on se luokkaa 5% ihmisiä, 19% ihmisiä. Sitten on joku 50%, joka määrittelee menestyksen työelämässä, että he on päässyt sellaiseen tilanteeseen, että työelämä ja yksityiselämän balanssissa. Että he pärjää niin hyvin, että he pystyvät tasapainottaa kaiken ja kaikki kulkee jotenkin harmoniassa keskenään. Siellä on, sitten on ne ihmiset, jotka haluaa jonkun elämää suuremman, niin kuin se visio, mitä he haluavat parantaa maailmaa, tehdä siitä paremman paikan. Että töistä pitää löytyä niitä niin kuin elementtejä. Kaikilla on ne omat motivaatiolähtökohdat, niin sehän ei silloin tarkoita, että nyt me kehitetään tämä firma yhteinen provisiojärjestelmä ja sitä ajatellaan, että kaikki tekee innoissaan töitä, kun on provikka palkata. Vaan kyllä se lähtee siitä, että tiedetään, mikä sitä yksilöä siellä motivoi ja mikä auttaa häntä kasvamaan ja kehittyä niin asiantuntijana omassa työssään kuin ihmisenäkin. Ja siihen, kun pystyy vastaamaan, niin silloin sieltä alkaa syntyä todellista, niin kuin se potentiaali alkaa tulla esiin sieltä tosi voimakkaasti. Ja se on hirveän vaikeaa. Se ei ole todellakaan helppoa homma. Ja noihän on toisaalta niin kuin lomittaisia. Siis sellainen, että jos joku, se primäärisyy on vaikka se, jos se rahan tienaaminen, niin kyllä nämä, just vaikka se, että niin sanotusti parantaa maailmaa, niin kyllä sekin niin kuin tavallaan sanotaan plussa. Että jos niin kuin parhaan rahan tekisi jossain hyväntekeväisyysjärjestön leivissä, niin ei se ole sellainen, että ei mä tänne halua mennä, koska mä en halua parantaa maailmaa. Mä haluan vaan tietota. Kyllä. Jee, mutta toisaalta se varmaan vaihtaisi siitä järjestöstä firmaa, jos palkka tuplaantuisi. Niin, joo. Vaikkei enää pääsisi yhtä paljon parantaa maailmaa. Joo. Sitten taas se tyyppi, joka haluaa parantaa maailmaa, ei välttämättä edes ottaisi sitä tuplaliksaa, jos se näkisi, että se työ itse asiassa on joku öljy-yhtiön tai jonkun tämmöisen ilmastoaktiiville varmasti olisi esimerkiksi vaikea paikka. Ja just tuo elämää suurimpi visio kuulostaa tutulta itselleni, mutta en silti pistäisi pahakseni palkkakorostajia. Ihan koska tahansa, kiitos, antakaa lisää. Tämän voitaisiin tänään klipata ja lähettää johdolle. Kyllä. Tieken toiminnan johtajassa on sähköpostia. Ai. Tässä pieni vinkki. Huhhuh. Olisikohan meillä yhden perjantai-illan keskustelut paketissa vähitellen, mitä te luulette? Onko Lennillä jotain, millä haluat tyhjentää vielä pajatsoa? Niitäkään ei kyllä enää ole. Vai onko pajatsoa jo olemassa vielä? Enää ehkä niin kuin museokäytössä tai niin kuin siis jotkut pitää niitä kai vähän niin kuin nostalgiasyistä vielä. Joo. Mutta ei varmaan kyllä siinä mielessä, kun niitä on ennen ollut. Mutta minun haluan kysyä sinulta yhden kysymyksen, minkä mä kysyn kaikilta meidän vierailta ja itse asiassa 42. Kysyn vaikka missä. Se ei ole toi. Mä luulen, että se ei ole toi. Toki voi olla, että se on, sun vastaus on silti toi, mutta mä kysyn, että mikä sulle tuo toivoa tulevaisuuteen? Onko se 42? Siis tuohon tekisi mieli sanoa 04200 kerava. Jätään sanomatta. Ja varmaan se, että aina on selvitty.
Siis ihmislaji on selvinnyt aina, niin se tarkoittaa, että vaikka yksilö ei aina selviisi, niin kyllä kaikki muut selviää ja elämä jatkuu. Ehkä se on hyvä loppukaneetti tähän. Kiitos, että olit meidän vieraana. Joo, kiitos. Toivomme, että meidän katsojat ja kuulijat on nauttineet tästä matkasta taas meidän kanssa tänne mustan aukon äärelle. Ja pyydetään taas kerran, että painakaa niitä subscribe- ja like-nappeja, koska se on se juttu, millä tämä niin kuin leviää eteenpäin. Ja jos löydätte jonkun, jolle haluatte just jakaa tämän kaltaisen keskustelun, joka voisi siitä hyötyä, niin jakakaa sitä. Kiitos. Yes. Kiitti. Moi. Hei hei.